niin, tervetuloa seuraava kaukonen kästi jakson pariin. Tämä jakson teille tarjoaa Lasola, mun uusi yhteistyökumppani kaukonen kästissä, joka on seuraavat kolme kuukautta yhteistyökumppanina, pääyhteistyökumppanina tässä. Suuret kiitokset sinne Bernerille luottamuksesta. Lasola on suomalainen... Tullasipesuneste firma on toki ihan kaikkea hyvästä tulesta lähtien ja muutakin. Ei ole pelkkää lasipesunestettä siellä firmassa, mutta tiedätte kuitenkin kaikki sen tunteen lasolin. Me Eeron sitä tavattiin eilen sitä lasolin mainosta. Niin, joku en, pesee niin. lasin <tuh> puhtaaksi. <tuh> Juuri näin. Näin, tällä budjetilla mennään. Meille ei ole annettu vielä, vielä isompia tota, mainosmateriaaleja, mutta uskon, että seuraavassa kästissä varmaan ne on jo tullut, kun saadaan ne tuolta markkinointipuolelta. Suomalainen tosiaan firma kyseessä ja nyt on tullut Tervan tuoksu. Onko haistellut sitä lasolin terva? En, en, kyllä ole haistellut. Se aikoinaan oli kova se mansikan tuoksinen, mutta sitä ei enää tehdä. Että siihen täytyisi joku selitys saada, että voit siellä yhteyksissä lasoliin. Mä kysy keskiviikkona, kun mä käyn siellä markkinointipäällikön ja muiden jutuissa, että minkä takia sitä mansika hajuista ei enää ole. Nyt on terva. Ja suomalaiselle karskille automiehellehän ter- linna tervasampu. Poohon. Joo, kyllä. Niin, niin sehän, ai että mökkiä se, niin, niin, siihen vielä kotimatkalle, kato poikaan toi lasoli terva, niin siinä on hyvä. Joo, yhdellä kaverilla oli jopa hieman likainen vesikaivosta, niin sillä oli aina vain tervasampuota sen takia, että se hajit, peitti se kaiken se <laughs> si, Siis jos puhutaan, puhuta pesu, pesuaineista, hiusten pesuaineista, niin, niin, se on justi, justi se tervaha on sellainen, että se peittää sitten kaiken. Se peittää juuri kaiken mitä <laughs> muuta. Kaksi päivää jälkeenpäin haisee ihan Sampualle. Ja myöskin tässä jaksossa pääyhteistyökumppanina Halliksi teräsrakenteisia PVC-halleja tuolta Kokkolan suunnilta, mutta ympäri Suomea ja Eurooppaa niitä menee monikäyttöisiä. Jopa nyt tehtiin autokauppa Halliksin halleilla ja myöskin sitten kaikkea urheiluhalleihin ja muihin toimii, jotenka jos tarvit ison hallin, niin, niin se hoituu kyllä halliksilta. Tämän jakson vieraana rakas ystäväni Eero Ylisipilä, jonka kanssa piti jakso nauhoittaa noin 25 jaksoa <tos> sitten. <coughs> Joo, ja, sitä luokkaa varmaan. Mitä se Eero siinä kaukoselle kävi? Siinä saattaa unohtaa välineistä kotiin. <tos> <tos> me, me oltiin tässä perjantaina Eeron kanssa, ei viime, mutta sitä edellisenä vuotena. Joo, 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 ja mä sanoin, että me nauhoitetaan kaukunen kästi ykköskaudelle ylisipilä Eero ja reissutarinoita meidän yhteisiä, mutta ihan kiva, kun menee kahden vuoden päähän, niin meillä on pari tarinaa lisää. Se on totta, joo. tosiaan, nauhoitusvehkeet jäi omaan tota, eteiseen Vaasaan, ja, <coughs> ja sit kun oltiin, että laitetaan tonne vehkeet, ja mä lähdin autosta hakemaan. Eihän mulla niitä. Mutta ei se haittaa, nyt me, nyt me päästään tykittelemään. Tämä jakso on vähän erilainen, eero, meillä on pitkä tausta ystävinä ja reissukumppaneina, niin tähän mm. alkuun on jo vähän silleen sovittu, että saa huutaa toisen päälle, jos tulee jotain mieleen. Joku kuitenkin monessa jaksossa on mulle antanut palautetta, että älä puhu päälle, mutta nyt mä voin kertoa, että nyt ainakin puhutaan päälle, ettei unohdu se hyvä tarina, joka sieltä yhtäkkiä tulee mieleen, kun toinen höpöttelee. Mutta driftin kuljettaja, Eero. Joo, kyllä sitäkin on tullut sinne harrastettua. Turusta. Joo, nykyään. Aikoinaan niin. Sastamalan suunnalta tuolta vanhasta Vammalasta. Oikeastaan ilolaiseksi kutsuisin itseäni, mutta... Ilolaiseksi. Illo. Illo? Joo. Se on joku pienempi kyllä Se on semmoinen pienempi osuus siinä. Aika kun muodostaa kolmion Vammalasta, Huitasta ja punkalaitumista niin siihen keskelle. Si siihen, osuu. siihen osuu. Mutta tie vei sitten loppujen lopuksi Turkuun. Joo. Kyllä. Ensin asuttiin huittissa hetken aikaa ja sitten tota, sit Turku. Huitti siis mä oon tainnut käydä sun luona Joo. yötä. Kyllä. Joo. Kyllä. Olisiko Captain Jackin ollut siinä <laughs> no, vahingossa samalla? E, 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 eikö, me olla kuitenkin oltu siellä huudeilla katsoa myös Matti Nykästä? Ää, eikö Matti Nykänä ollut taas sitten vammalan puolella sillä kun tuollaisella kaukosen after, mikä näin, on että se reissu on niin, varataan mökkiä tulee paljon jengiä. Niin, se oli se Viitala Mikonkaan järjestetty, niin, Matti Nykästä oltiin kattoo Joku oli niin innokas, että halas mua niin lujaa, että osui mun nenää ja heti kun baari tuli sisälle, niin vuotti jo verta nenästä ja poket alkoi kysyä, että ketä löimässä. kyllä me halattiin vaan jonkun kanssa, mutta en muista, että kenenkä kanssa. Hei, tota, Onko sulla nuoruudessa ollut moottoriurheilua vai tuliko ne tunninkiautot ja kaikki sitten myöhemmin? No lähinnä ajettiin tuota Mopo Endurancea siinä monta vuotta Suzuki PV: kuuden tunnin kestävyysajaa ja oltiin voittamattomia kolme vuotta ja lopetettiin siihen. Haabäkki on tästä joskus kommentoinut. Joo se oli siinäkään saajamassa, mutta me voitettiin ne aina. Ettei se. Yritti kanssakin sekin kovasti aikana. Eikö... Mutta... Niin. Ei muistanut sitä, kun oli sun vieraana, että, että muisteli, että olisi ollut samassa joukkoessa, mutta ei se samassa, se oli aina siinä häviävässä No näin mä ajattelin, kun Haapäkki oli mun vieraana, että jotain, jotain se muisteli, mutta se on niin henkeä veren, kato kilpaurheilija, niin se <laughs> ei <laughs> halunnut muistaa, että se oli häviävässä joukkueessa. Kyllä. <laughs> Oliko ne JAF-vakio vehkeitä vai mikä, mikä se oli se oli alle 55 ja muuten oli viritys vapaa. Että... Okei. Okay. Et viiden vaihteet ja muut oli meillä ja kaikki viimeisen päällä. Ku, millaisella radalla sitä niinku, ajettiin, että Sit... tarvii vitosvaihdetta no, ja, No siis esimerkiksi niinku, se oli tietysti välitetty sulle, että se kiihtyy vaan pirusti, kun ne taas maksimiopeudet ei ollut huikea, Niin, niin joo, juu. Mutta kuitenkin niinku mikroauto ja jokkisradan yhdistelemällä sitä oli tuossa vammallassa silloin. Ja mm -hmm. sitten taas Tampereella käytiin siellä Kaanaassa, missä nykyään niinku, driftingin ajetaan, niin sitä ajettiin ympäri. Ja se oli hidasteet tietysti pitkillä suorilla ja muita. Okei, okay, okei. Okay. järjestetäänkö niitä vieläkin? Kyllä, kai niitä jossain ei ole tullut hirveästi seurattua, mutta luulisin, että kyllä sitä vielä ajetaan. Nämä kuitenkin maposportit ja kaikki isot oikein tehdas tälläkin tavalla aikoinaan mukana. Okei, okei. Mielenkiintoista. Koska tota, mä oon mon monta kertaa sunkaan jutellut, että sähän oli ihan Tuningin alkuajosta, säkään et ole hirveän vanha. Niin, no mikä on vanha määrä. <laughs> Missäkö hän jakso? Niin. Neni Toni justiin sanoi, että vanhat jermut ja, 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 Toni on, oliko Toni nyt reilu nelikymppinen, niin, niin mutta se tarkoitti, että, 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 me ei olla vanhoja jermuja, vaikka me ollaan vanhoja niin, jermuja. Sä olit joku 30, nyt. 38. Joo. 38. 85 syntynyt. Kyllä. Nopealla, nopealla matematiikalla. Mutta Tuningi tuli aikoinaan Suomeen ja sä rakentelit Tuning-autojakin siinä. Joo, ja... siinä oli kaikenlaista korollaa alkuun ja sitten tuli jostain noin 92 vuosimallin selikää. Siihen tehtyä sitten kaikenlaista, välillä kesken vuodenkin uusi koko autoa ja useamman vuonna erilaista ja se oli sen välillä maalattiinkin tyyliin kerran kuukaudessa. Mitä tota, siinä oli isot, iso puskurit ja lipat ja läpät. Si siinä oli kaikki sen ajan tavallaan, oli Nintendo Viit ja muut, että pelaatiin sitä ympäri kyliä niitä siellä toreilla. Me ja tur... Mitä, mitä, vuotta suurin piirtein silloin elettiin? Sanotaan, että sitten varmaan 2000-luvun alkua. Silloin kun Tuningin ekan kerran tuli kova. Niin. Tai, tai sitä, mä, mä kutsun sitä aina. 2003, 2004, ehkä tätä 5. Joo, mä sitä aina tuningin kulta-ajaksi, kun oli, Kyllä. oli iso korisarja ja oli iso spoileri ja kaikkea. Joo, ei joka viikonloppu jossain joku kokoontumisajo hässäkkä. Niin. Silloinhan se oli muotia, joo. joo, hmm. Oli Vaasassakin tai Laihialla oli KKT-meetingi ja ka kaikkea tällaisia. Kyllä, ja Porissa ja kaikkialla on käyty ja Helsingin Eurocruisingin monet kerrat kaiken näisiin. <laughs> niin joo, legendaariset Eurocruisingit. Se oli meiltä, meiltä sen verran pitkä matka Vaasasta, että me ei koskaan sinne asti lähet, Kyllä, kyllä. Mut ne oli, siellä oli paljon autoja ja... Paljon jengiä ja sitä samaa porukkaa, mitä näki tavallaan ympäri Suomea, niin näki sielläkin aina viikonloppuisin. Niin se oli semmoista kavereiden tapaamista. Ja aina joku kuski. No aika lailla joo. <laughs> <laughs> Mut jos täysin, se on että järjettäviä, jos sä lähdet verjätä aina töiden jälkeen käymään jossain Helsingissä ja takaisin. Niin, niin joo. matka oli siinäkin se yli 200 kilsaa silloin. Myöhään, niin. lauantai aamuista takaisin. Niin. Kyllä. Ne on, ne on hyviä, ne on hyviä. Ne on aika väsyttäviä reissuja. Kyllä, kyllä. Ja varsinkin sitten noita Aaseassa reissuja meiltä Vaasasta, kun järjestettiin ja tehtiin, niin mikä siinä on, että sun pitää ekana vetää torstai-perjantai keittoon niin kuin baarissa ja sitten lauantaina lähetä Aaseassa viideltä aamujasta. <laughs> joo, sellainen kevyt just löytyi. <laughs> hyvin levänneenä. Oh, oh, joo. Se, se, on aina, se on aina se ongelma, mutta no, ehkä me ollaan vähän rauhoituttu niistä ajoista. No ehkä joo jonkin verran. Sä myytkin tuninkin osaa. No joo, siis semmoista nettivaraosa kauppaa aikoinaan. näköistä tuli korisarjaa haettua tuosta on niin no jo... tästä Turusta. Melkein kerran viikossa tai korollan puskuriaikoina ja sitten myin niitä nettivaraoseja ja lähettelin ympäri Suomea. Niin no, sanotaan näin, että niihin ei verottaja pääse Ei millään. Mutta, mutta, ei, firman kautta ei tehty. Ei, ei, se oli harrastusta ja harrastuksen rahoittaminen. <härä> niin ky kyllä, jos verottaja kysyy näin jälkikäteen, niin voi sanoa, että kaikki meni. Kyllä, joo, ei sitä voittoa tullut. <härä> Pääasia, että sai seuraavalle reissulle jotain niin rahaa. Niin, ja sai ympäri Suomen vaan hienoja Toyotaa ja Vyposkuria korolla. Niin, <härä> niin, niin, kyllä, kyllä, että et sulla oli se, että tossa on mun puskuri, jo. tai hoitama puskuri, jo, ja, tossa kyllä. toi, ja toi niin. Niin, niin, se antoi sulle sitten pohjaa siihen. Kyllä, Puolastakin joskus paljon tuli lasikuitua tilattua aikana, ja siellä tuli joulukorttia myönnästi joka vuosi, kun sen verran paljon tilaili. Niin. Mikä se oli? Puolasta tilatti munkin aika, jos Street Tuning Onko juuri ainakin. joku tämmöinen, joku, joku, joku hyvin Street, street muista, Tuning muistaakseni oli se, mistä mäkin mun aikoinaan ekaan rakenteluprojektiin Vectraa ostin osat. Koskaahan mm. se ei tullut valmiiksi, että niin, Sille niin. se jäi Mutsin talliin ja myin myi sitten pois, että Kyllä. se oli vielä kuitenkin 150 heppasella sillä punakantisella o kun Nehän on jossain piirissä tosi arvostettuja nykypäivänä. Niin nykypairan. varmasti on, joo. <s saa1> Joo, se oli just, kun siellä tuli käsinkirjoittelu ulkoa, vielä Puolaksella, että ei sanakaan ymmärretä, mitä oli, mutta kuitenkin arvosti varmasti, että oli osteltu vähän. No nyt mä tiedän, että mi miks miksi sä tiesit, kun me oltiin tänä syksynä Puolassa katsoessa kisaa, että mi mitä ne huutaa, Vosnaa, Vosnaa. <k�ut Gins quella> Joo, jotain. Se saattaa myös johtua siitä viime vuoden reissusta, että tiesi että mitä siellä huuetaan. Oletko se jo selvittänyt, mitä se Vosta tarkoittaa? <laughs> mutta me huudettiin ne, mukana. On, kyllä, kyllä. Eikö me ihan varmoja olla, että oliko se ihan noin? Niin, niin, ei ihan. Lausutaanko täysin oikein? Mutta. <laughs> no, jos me lähdetään syksyllä taas retkelle, niin, niin me, se, me, selvitetään nämä tärkeimmät huutohommat. Että eiköhän, eiköhän. <laughs> mitä, mitä, ne oli? Oliko sulla muita kuin se selika ja joku korolainen sitä? Ei oikeastaan, se selika oli ja sitten tota, Jollain lähdöksi reissulla sitten tota, kaupattiin sinne pohjoiseen ja seuraavalla viikolla lähdettiin sitten muuta pois. Aha, okei. Okay. Sä oot, oot kierrellyt myös noita hallinäyttelyitä. Ja... Joo, kyllä kaikki hötsit ja tällaiset, mitä niitä on ollut aikoinaan, 100 plus motorshout ja pirkkaalissa, kaikki näitä hot rodia, ja mitä nämä nyt on ollut aikoinaan. Ke, ketäs, ketäs tuningin Legendoja silloin aikoina. Suomisen Harria ja Eero Lottaa Ja... Joo, näitä justia, Lappalaisen Tonia ja, ja Mitä näitä nyt sitten? En ole Henkkaakaan nähnyt pitkään aikaa. Ei, Ennen, ei, ole, ei, ole, ei ole, ole tullut missään vasta. Ja Veikka Se Janne siellä ventolla on, karvat Karvatroikku katosta. On, onko Veikka Seellä ollut sellainen? Joo, on, mutta ai, ai, ei, ei onneksi sillä ole on tunnettu yhtään. Olisi saattanut olla villimpiä vuosia vielä, kun <laughs> se olisi silloin jo törmäyty. <laughs> kyllä, kyllä. Äh, niin joo, on mä jossain jossain veikka en tiedä onko MLV-podcastissa vai, vai vaan parin niitä kuunnellut nyt. Kuunnelkaa muuta se mlv podcast. On sielläkin varmaan hieman mainittu aiheesta. Joo, joo, ja varmasti on lipsahtanut noissa... Mikäs tää niitä oli? Maksimi Niin, ja on niin, isiin, niin. No. Joo, joo siellä, siellä, se olikin, että, että on sitä tuninkin taustaa Veikkasellakin. Kyllä. Kova, kovaa aikaa oli kyllä silloin. Mäkin, mäkin rakentelin sitä sitä Vectraa, mutta ei se koskaan tullut valmiiksi, mutta sitten mulla oli se a4 1.8 turbo quattro, niin niin farkku se oli, sillä kierrettiin kyllä sitten kaikki mutta sä et ollut legendaarisessa Kihniössä täällä, siellä oli ne Tuning Festarit, oli en, en ole kyllä, me oltiin Niemisen ja muiden kanssa siellä ja Aste oli esiintymässä ja mitä muita siellä oli Pyhäniemessä oot käynyt Joo, kyllä, niin, muutamiakin. Niin, Tiedätkö, kun se tuulee sieltä, sieltä järveltä <laughs> siihen, niin, niin, niin vaikka se oli joku heinäkuinen viikonloppu, niin oli jumalauta, oli kylmä. Varmasti. Pal, paljussa oli lämmin ja siellä, siellä oli kyllä meininkiä. Mikä oli silloin aikoinaan parhaita näyttelyitä, mitä jäi mieleen, tai kruisingeja tai, tai muuta? En, kaikki oli aina hyviä, kun näki kavereita ja sillä, että ei nyt tule mitään mieleen, mikä olisi ollut jotenkin ihmeellisesti erilainen. Joo, joo, Et tärkeintä, tärkeintä oli ollut oluenottoja, oluenotto ja ystävät. Niin, just Mutta olut onko ollut aikoina mies? En ole ollut mies ikinä. Että. Humalassa saatan muutaman oluenottaa, <laughs> mutta en selvi. Sä, sä, et, valitse saunaa olutta. <laughs> en, en. <laughs> joo, joo. Hei, sitten driftingi tuli sulla. Ja joo. sähän oot ihan driftingin alkuaikojen miehiä, vaikka Jotenkin sinut aina unohdetaan, unohdetaan niistä, niin sä olit ihan, ihan kanssa niitä ekojen joukoissa. Niin, no silloin kun se Extremis ja nämä sitä sinne toi, niin silloin oltiin vielä selkankaan ovet pystyssä varikolla ja katsoitiin, muuta ei ensimmäiset kolme vuotta varmaan Juu. tyylisesti, ja silloin oli Extremeita kaikki vippas, että pääsi tavoittamaan ilmaiseksi, niin tavallaan joka paikka oli sitten mentävä, kun ei se maksanut kuitenkaan mukamassa mitään, niin kuin se <laughs> olisi muuten <maksanut> <laughs> jotain. <laughs> vip -passit. mitä sai vip-passeilla? Sillä sai niin kuin ja itsensä ja autollisen porukkaa sisällä niin kuin maksamatta niitä tapahtumia kyllä. Ja sitten jotain kymppiä kuitenkin maksoi. Niin, kyllä, kyllä, joo. Jotain ekoja, ekoja tota, drifting-mainoksia on nähnyt, niin Alastarolla oli lippuhinta 5 euroa. Saattaa hyvin olla jotain sitten. ehkä ekstremen tapahtuma. Ni niistä, kyllä. joista on pikkusen noussut, mutta niin on, on noussut kyllä kaikki. Kyllä. Et sitten aikoinaan, kun se selika myytiin, niin samalla viikolla mä sitten hain Soarerin tuota ESVltä. Ja siinä sitten tota, ei sillä mitään pitänyt tehdä oikeastaan muuta, kuin halusi sen takavetoisen tehokkaamman siihen väliin. Ja sitten ne viitalla Mikonkin tapaamisen muista jossain jäätelökioskilla kesällä, että Mikko näki, että olisin sen ostanut, niin kysyi, että alkaa ajan driftingin, mä en kai, että sitten tehdään vaan sen näköinen. Ja sitten saattoi lipsahtaa, että tuli käytyä kokeileekin. <laughs> <laughs> ja sitten on ajeltu sitä jonkin verran. Mitä vuotta silloin elettiin? Se on ollut tota sitä 2000-luvun loppupuolta. Sanotaan, että 2007-2008 varmaan käytiin ihan syksyllä, kun se tavallaan ostettiin se Suareen nimi joku uralle.comin. Siellä jo vähän suunnittelemassa. niitä. Niin sulla oli tarkoituksena kuitenkin, että, että sä teet siitä vaan tuninkiauton niin vielä. Se, niin semmoisen niin tavallaan, millä voi taas näyttelyitä kiertää, että se on vaan drifting-auton näköinen siellä näyttelyssä. Joo. Mutta ei se sitten ikinä lähtenyt enää sille polulle. Sä koska sä teit sen ekan kerran niinku ihan turvakaarilla? Se oli, tota, se oli tota, tota FPD johonkin sarjaan, olisiko 2010-2011 tyylisesti. Että silloin Hyvinkin mahdollisesti, joo. että se tuli kaarilta vielä, pajalta tyyliin torstaina, ja sitten vielä piti tehdä kaikki, kaikki tuommoiset pakolliset sammutus, navit ja laittaa kaikki kiinni, niin ostaa ajokamat ja muuta. Ja siinäkin on sellainen että kun oltiin Alastorilla aikaisessa kisassa, että missä on toinen ajohanska, niin sitä etsitään joka paikasta ja jätkät lähtee sitä takaisin vielä vammalaan ettiin sitä hanskaa. Ja... Sitten vaan lainettiin joltain toinen hanska ja eri pari hanskoilla, mutta sitten loppujen lopuksi oli jäänyt jopa tonne tiskille ihan tänne, mikä sitä on Jalasjärvellä, on tää Jalastuuli. Ja, Eikö kun tämä myynti, mikä myy jalastuuli. Aa, tää, niin toi lautamäki. Niin, lautamäen tiskillä oli jäänyt, oli vaan sovitettu toista, ja sitten toi, ikinä antanutkaan sitä toista hanskaa, että se olisi jäänyt sinne, niin se haettiin sieltä myöhemmin. Si siinä kiireessä, mutta oli vasen ja oikea hanska sentään, joo, kahdella, kahdella kyllä, ei joutunut ajamaan. Niin. Sä, tota, siitäkin autosta oli aika monta variaatiota, tai värivariaatiota ainakin. Oli, joo, silloin aikoinaan, tota, se oli vielä siinä enemmän niin kuin vaan ajeltiin sillä, niin kaveri jos sillä peura kolarin, niin sitten sen jälkeen siihen tuli jo lasikuitua ja etulokasuojaa ja etupuskuria, ja se maalattiin vaan mattamustaksi niin nopeasti siinä. Ja... Ah, se, se on ollut senkin värinen. Joo, no heti alkuun se oli mattamusta jo Sitten se oliko satunut. se joku sinivalkoinen sen jälkeen? Se oli varmaan ensin koko sininen hetken aikaa, ja sitten se takapää se verran monta osataan niin osumaan, niin se sit tuli sitten sinivalkoinen, että maalattiin tavallaan sitten takapää uudestaan ja vaihdettiin takapuskuria uuteen. Ja näin. Koska, joo, ja joo. se oli myös keltamustaa. Ja, se ensin mattamusta ja sitten se tuli keltamusta. Ja, no, ajettiin Extreme Street-sarja aikoinaan niin kilpaa, että Peltolan Teemu sen voitti ja mä olin kakkonen. Mä voitin enemmän kisoja, mutta Teemu oli muuten mutta Mä olin Jurvassa jostain syystä aina meni ihan vituiksi kaikki hommat. Niin. Mut Teemuhan voitti sen takia, kun se lainasi serkkupojan pensa että se on ainoa mestaruudessa voittanut pensa -autua, oh, No että... niin, no niin. Nämä, nämä on näitä, näitä, tarinoita, mitä mä ajattelin, että Eerolta, Eerolta vielä muistuu, että Te, Teemu ei varmaan muista e, sitä. No ei, haluaa, mu muistaa. Niin. Kyllä. Mikä pensa vei, mulla oli alla sitten? Se ajoi siinä treeneissä mun edellä, niin sen 190 pikkumersuissa lai ihan veemalliseksi yhteen kaiteen päähän, ja sitten siellä oli no. se joku serkkupoika, jolla ajoi 30 muistaakseni. sillä sitä se sitten lainasi vaan sen takia, kun hän oli tavallaan siinä piste taistelussa, niin siis riitti sille, että se vaan tavallaan oli sielläkin sitten, oliko kolmas. Niin, että Teemu on aloittanut tuon autojen lainaamisen jo silloin jo, heti, heti alkuvuosina. Ja, ja, ja te, Teemuhan Teemu on varmaan eniten Suomessa lainannut muiden autoja, Joo. rikkonut muiden Kyllä. autoja ja myöskin Teemu on varmasti eniten parkkipaikalta ottanut autoon osiakin. Niin. Mi milloin mitä laturia ja muuta, muuta on vuosien mittaan jouduttu katuautoista ottamaan, että pääsee jatkaa kilpailua. <laughs> Mutta se on helppoa, kun ajaa tämmöisellä niin niitä on niitä katuautona Mercedesillä ja parkkipaikalla varmasti. Kyllä, sieltä, <laughs> sieltä, sieltä niitä löytyy. Öö, Sä tuli tekan kerran mulla niin kuin silleesti muistan varmasti jotain. Sä silloin, eikö sen Drift All stars kisa, missä oli se Skyline, Skyline palkintona. Joo, joo. Ja sen mä, sen mä muistan, että sä kynnit siellä ihan saatanasti ihan Kaikki kuidut oli ihan päihellä. Joo, ja ajamalla oltiin sielläkin paikalla. Kyllä, kyllä. Silloin mä muistan jossa mä sanoinkin varmasti Mustoselle tai, no Mustonen oli varmasti mukana, niin sanoin sanoi Nikolle, että Jumalauta, mikä jätkä toi on, että tulee tänne ja ei oikein ajokaan sujunut ja mä ihmettelin ja nauriskin, että ei saatana ja, ja, ja e, ehkä, ehkä myöskin pakko sanoa, että ivallisesti mieti, että niin, mitä niin. vittua, M mutta mutta pakko, pakko sanoa näin jälki, jälkikäteen, että mieli on vähän muuttunut miehestä. Että... Joo, ja toki se oli sitä aikaa sitä, kun lähdettiin virittää, niin lyötiin vaan iso holsetti, ja sen jälkeen autohan oli aivan kamala ja kun se tulokaskaus vedettiin vaan vakio jitse tällä kahdella turpolla, niin se veti koko ajan vaan kaasu, niin... mm, Kyllä, se on ihana, ihana, ajaa, sillä pystyy ajamaan. Mikä holsetti sulla oli sitten ekas? Oh, 40 tai mikä kaikilla muilla aikoina. Kyllä, kyllä, tiedän, tiedän tunteesta, Joo. että, että, että sitä pitää vähän kytkimelläkin käskeä. Kyllä mutta joo, silloin, silloin ekaa kertaa on, on suhun tutustunut, mutta ei sitä... Mutta muistan sellaisenkin homman, että Alastarolla joskus, niin siellä jossain murtoon pussissa, niin Ville Kaukonen vetää siellä kilpaa latteella murtoon kanssa vatsalihaksia, niin olen ollut paikalla Ai tässäkin. ollut paikalla? Kyllä. Oli kiva nähdä murtoon tapsa, kävikö Demekissä taisi käydä morjestaan mm. pitkästä aikaa. Jossain Suomen kisassa kuitenkin tänä vuonna kävi, niin heti löi, löi ma mahaa ja kysyi, että onko vielä iskussa. Ja sanotaan, että mä olin vuonna 2007 ollut armeijassa ja tämä vatsalihanskaba on ollut jotain 2008 -2009. Niin se on varmaan ollut, että on ollut ehkä itse ajamassa jo silloin niin Suarrella mahdollisesti. Joo, niin, niin mä, mä uskon, että silloin oli vielä ihan timmissä kunnossa, että... Ja nyt kun Tapsaa katoin yli 40, kuitenkin mie mies ja hyvässä kunnossa, niin en lähtenyt pyytämään siihen mun oman bussin käytävälle haastamaan, mutta jälkikäteen miettii, No se oli aika vanha bussi Tapsalla, niin, niin joo, siinä joo. on käytävä varmaan leveämpi. Kun miettii, että nykyään niin, omassa joo. pitäisi yrittää lähteä, niin se kyllä oli siis penkeissä. Mutta. Kyllä. Kyllä. Tai kyllä. sitten sä olit vaan, vähän hartioita, vähemmän hartioita silloin vielä. Niin, <laughs> enemmän <laughs> niin, pikajuoksijan, niin, ei kun niin. pidemmän matkan juoksijan <laughs> näköinen, että joo, ei ollut niin hartiat leveällä. Niin. Se voi olla, se voi olla ihan hyvinkin näin, mutta joo, Jaa, sä oot ollut siellä, ollut tätä paikalla. me ei olla koskaan käyty läpi. Että. olen ollut paikalla kyllä tässä tilanteessa. Onko, onko, se sama vuosi sitten, kun oli, oli tämä Low Brain Drifters ja näitä oli Briteistä ajamassa? Oot, ja sitten se joku niitä, Kiina, japanilainen oli. Joo, kyllä niitä siinä Extreme toi aikanaan kaiken näköistä kennet <kuh> oli useampaan kertaan. Ja... Joo. Muista sekin, että kenet muuinen kanssa jostain niistä mökeistä herätään vierkkäistä noja tuolta aamulla, terve. <kuh> oli, oli jatkot venähtänyt, Joo. vai oliko ne kisa etkot Ne oli varmaan ollut jotain, ehkä kun ne oli useamman päivän niin kisan, <laughs> niin että si olla sil silloin hajettiin jopa niin kuin lauantai sunnuntai. <laughs> ja, jo. Ja, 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 Perjantaina mahdollisesti että on Joo. Niin kuin. Joo, jo, ne oli kyllä kovia aikoja muista. Muistan muista silloin joskus Alastarulla tosiaan Tapsankaa. Tapsankaa siinä vedettiin se vatsalihaskaupa, mutta sen jälkeen mä muistelisin, että joskus Lauletti karaokeakin siinä Alastaro Yläbaarissa. Ja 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 kyllä, kyllä. tai jotain tai japanilaise japa, muista kyllä yhtään nyt oli kyllä yhtään mikä mikä oli mies? Joo muistan ja oli ja ja muistan ja sitten silloin ja ja oli oli tota Jackass ja sitten niin se Dan Buck vai mikä Jolla se on? Joo, sehän pyöri niissä. Ja mä muist... <laughs> nyt, nyt kun aloin kertoa, nyt muistan, niin, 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 mun persekarvojahan me jollain breakleanilla poltettiin <laughs> siellä varikolla. Totta kai, kun <laughs> <Mitä> mä, olin... <laughs> mä <olin> kattonut, <laughs> kattonut sitä niiden touhua, niin, niin, ne oli kovia aikoja. Kyllä, kyllä. Ja sieltä joskus, sieltä jostain lähdettiin välillä käymään loimaan seurahuoneellakin sen illan välissä. <laughs> Moni on jälkeenpäin kiitellyt, että kiitos, kun mukana, Otetaan No, otetaan nyt taksi täyteen, kun lähdetään. Niin joo, joo. Siitäkin, joo, ei kannata lähteä pari henkilön kanssa niin. sinne, sinne kikkailemaan. Kannattaa ottaa heti kaikki kyytiin. Joo, onko Alastarolta muuta? Mulla oli joku oli mielessä. Siellä oli kyllä kovia. Niin joo, oli, oli mulla se terveiset slaikka Simonille. Säkin tunnet Söderkodi Simoni, joka on Tuningissa pyörinyt pitkään ja nykyään mm -hmm. vannoutunut sähköautomies. Joo, ja silti driftin kiinnostaa sitäkin jonkin verran. Sitä Ky sitä joo. Jälkeen. Ei joo. enää näy paljon missään, mutta ei, seuraa ei. kyllä paljon varmaan. Seuraa, joo, joo, kyllä seuraa koko ajan. Ja taitaa olla, seuraa oospuuta paljon, että taitaa olla ihan niin kuin yhteyksissäkin. Niin, niin. Niin, niin, vähän, vähän väliä sinne suuntaan. Ja, mutta si Simoni otti mut kerran Vaasasta kyytiin yksi, yksi perjantai aamupäivä ja lähdettiin sitten Alastaroa kohti ja, ja, no me käytiin hakemaan matkalta, että nukutaan, se oli itse asiassa jo ekstremen tapahtumia, että nukutaan sitten teltassa varikolle, eihän me saatu sitä mihinkään pystyyn, kun vedettiin joku, joku tota, roskiski siihen toinen Simoni auto, ja eihän se sitten pysynyt pystyyn, niin, loppujen niin. lopuksi nukuttiin siinä Astra, Astra Koupessa, onko se Astra, oli se varmaan, joo, ja, silloin se on, se lio, viin, viininpunainen, niin Siinä nukuttiin ja, ja, ja mä muistan sitten, mä olin tutustunut siihen paikalliseen kebabyrittäjään, joka siellä myi sitten keba, ja, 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 silloin oli perjantaina oli satanut vettä kaatamalla tai yön aikana ja, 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 nehän sitten ne sen ranskalaiset lillu jossa vedessä, niin, Aivan. niin sitten se pyyteli jotain pihtejä, että se sai katoa auki, auki pohjapropu. Aivo. Mä hoidin joltain, me, joltain mekaanikolta pyysin, että heitä mulle pihdit. Ja mähän saisit syödä ilmaiseksi siellä koko ajan kebappia. Niin. se siinä. Niin, mä, vettelin, mä vettelin menemään katsoin sitten siinä. ja sitten kebappia siinä. Ja, ja, mä muistan, kun Simoni suuttu perkele, se suuttu. Katsoin. mä vedin sen autossa sitten, se, se kebappia. Sinne ei missään nimessä ei varmasti, saisi mennä jo. ympäripäissä syömään kebappia. Ja... Ei se mitään, me oltiin siinä. Ja silloin taisi loppua, loppua tapahtuma itse asiassa lauantaina. Ja lähdettiin siitä ajamaan sitten vielä, vielä tuonne Tampereelle ajettiin. Oli näitä, Cruisingeja ja niin Manse Cruising. Niin, niin, aivan. Joo, joo, muista. Hyviä kun... nekin, monet käyneet nekin. Joo, joo, ne oli kas kovia. Huttusen Lauri tai joku, vai olisiko Härski? Olisiko se ollut se S13 poltti Joo, siellä? monta kertaa on ollut. Joo, joo, niin, niin. käytiin, käytiin sitten siellä ja sitten aamuyöksi kotiassa, laikkaa jo iloisena. niin, <coughs> <coughs> se, <coughs> se, oli kas, se oli kans kova. Kova reissu. Joo, no, Mansi ollut hyviä settejä. Kun on lähdetty Särkäniemen parkista, siirtyy siihen Pirkkahallille, niin siinä on ollut keskusta jonkin aikaa jumissa, kun kaikki on siirtynyt siellä. Niin, jos joku miettii, että nykyään noita mopomiittejä ja autobiittejäkin on jonkun verran, että Joo. nämä olisi joku uusi asia, niin ei kyllä silloin oli Ylmi, todella paljon kyllä. porukkaa. Hyvinkää cruising oli, jo. oli aikanaan. Minä Teemu poltti mun markilla kumia siellä, jossa oli jo laturirikkiä. <laughs> Se oli, se oli, kova, kova aika. Otetaan pieni mainos tähän väliin. Tämän jakson tarjoaa myöskin kymppikuljetus. Kymppikuljetus tekee muuttoja Pohjoismaissa ja, ja tietenkin Suomessa. Ja myös muita kuljetuksia, joten käykää tsiikaamassa. Kymppikuljetus ja tietenkin kymppikuljetuksen pojat ajaa myöskin driftingia tai aloittelee ajamaan, niin IGestä löytyy Nooti Käykää katso. Se oli Tuhma Ninja, niinkö mm, ero? Kyllä. Kiitos kymppikuljetukselle myöskin tuesta tätä kästiä varten. Hei, no reissuja me ollaan tässä jo höpötelty, mutta sä oot ollut, no joo, toi, tosta ajamisesta, jos me vielä, niin, niin sä ajoit silloin striittiä ja muuta. Sitten se vielä teit se suareri, niin se, se, oranssi musta versio. Niin, se oli jo semmoinen hileellä mustasta oranssiin semmoinen. Se oli silloin jo Aasiassakin esillä. Ja... Sillä käytiin kyllä sitten niin kuin silläkin versi, varmaan jo aiemmillakin käytiin jo Viron puolella elämässä monet kerrat ja silläkin mentiin sitten vielä. Sillä ainakin, varmaan sillä värillä ainakin on käyty Pikerniäkillä, jos on tyyliin 2011 ajamassa. Ja se on ollut aika karupaikka paikka siihen aikaan, jos nyky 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 nykyään siellä käyneet ei tie tiedä siitä mitä. Niin, joo, se, se, oli aika moista. Mä oon ollut itse joskus 12-13 vuonna varmaan siellä ekoja kertoja. Joo. Niin, niin, joo. Se, silloin, jos nykyään te katsotte Pikerniekkiä ja Demekkiä ja muuta, niin ei ollut katsomoita toisella puolella siellä varikon puolella eikä mitään. Niin kun. Joo. Et oli vaan se iso, iso, vanha neuvostoaikainen katsomo siinä ja, ja, ja ra, rata oli vähän mitä oli. Nythän sitä nyt on vähän kanttaria hierottu sinne paremmaksi ja maalattu. Ja... Oh, se se toisa, kun Rallycrossin MM-sarja tuli sinne ekaa kertaan, silloin se tehtiin kaikki viimeisen päälle. Niin jälkeen se muuttui koko paikka. Joo, monen kerrathan siinä ollaan oltu siinä, missä se skriini on, ja, ja si, siinä kulmassa, niin siinä oli vaan sellainen pieni, tasa, pieni tota koroke, mikä mahtui 15-20 henkeä, niin siinä me ollaan oltu monet mone kerrat kanssa katsomassa. Joo, ja aikoinaan se varmaan tyyliin 2010 siinä ulkokurissa oli vielä sellainen pieni huoltorakennuskin, jonka katolle pääsi kiepeämällä aitoja pitkin sieltä, niin sen katolla on istuttu monta päivää. Ah, niin, niin siinä... joo, mutta se on siinä niinku sen välitien jälkeen. Ei kun ennen sitä, mistä tavallaan pääsee varikolle sen vielä, niin kun... Niin, niin, mutta joo, joo siis jos, jos kuvitellaan, että kun tullaan entry rakkaan... ja, entry, niin, ensin ja sitten siitä lähdetään sitä jotain toisen suuntaan, niin voi, siinä on ollut siinä niin ulkokurvissa. Joo, joo, siinä, joo, näin mä muistan. Eikö ole, sehän ole, on vieläkin siinä? Ei ole ollut moneen vuoteen näistä rakennuksista Ei ole, se on poistettu siitä koko rakennuksesta. Aa, niin, niin, vitsikö mäkin muistin, että joo, se oli siinä, siinä klipin kohdassa. Niin, no jos ulkoreunaa ajetaan. Niin, joo, niin, juu, niin, joo, jos, juu, joo, niin, niin no, joo, Siinä on ollut eri no, juu. voi Joo, meneekä. joo, niin itse sitä on ajettu sisäklippinäkin nyt, niin Että yhden Netskisankin muistan semmoisen, että kun sitä aikaan oli Jorma Tikka sitten muut järjestämässä, niin tota, sekin sitten ainoa, mitä se sanoi jännittäisessä koko päivän, että pudotaanko me sieltä katolta, kun muuten koko päivä katolla. <laughs> <laughs> joo, mä muistan myös siitä, siitä tota ulko ulkokurvista, missä oli se pieni, pieni koppi tai, tai katso, mikä se nyt olikaan, joku katsomo tynkä, niin, niin muistan kanssa, joskus, silloinhan oli aika kovaa se kotiapäin vetäminen siellä. Joo, kyllä. Se oli niin todella rajua. Niin, niin. Siinä oli suomalaisia joku 50 henkeä ja hokka se Harrin kanssa me oltiin siinä alhaalla siinä verkkoaidalla heiluttaa sitä. Ja se, mm -hmm. se, ei kyllä, se ei kyllä varmaan kaukana ollut, että, että se aita olisi siitä kaatunut, kun me oltaisiin marssittu sinne tuomaritordiin. Se oli, se oli kuumaa aikaa silloin, kun suomalaisia vietiin, vietiin maailmalle. Joo, mutta silloin kun ekaa kertaa, jos kun Peltolan Teemun kanssa, ehkä 2010, mentiin sinne sitten, kun kaikkialle pyydeltiin, niin mä olin sinne Teemun mukana sitten, kun siinä joka paikka menettiin Valko-Venäjällekin jossain kohtaa lähtee, mutta mm. ei lähdetty sinne sitten kuitenkaan. Teemuhan on käynyt siellä. On nyt jälkeenpäin käynyt, <köhf> ehkä niin kerran jo. kaksi, mutta silloin aikoina yli 2010, se on ollut hiukan eri meininki, mitä nykypäivänä väittäisin jo silloin. Niin <tos> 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 siellä, siellä saattoi olla vieläkin jossain linnassa. <coughs> kyllä, kyllä. Mitä, mitä, muistikuvia on niiltä reissuilta? No semmoisia onkin mahtava katsoa 2010 Black Smokin videosta, kun sinne lähdetään ottaa Mersua trailerilla, niin meikäläinen tulee sieltä lonkorokädessä, nousee sprinterin kyydistä ja kävelee kameran suuntaan ja käy jossain muualla ja koko ajan pudetaan autoista. Kun auton on purjattu, niin mä palaan sen lonkeron kanssa siihen, että hyvin meni pois. <laughs> Oliko sun niin kuin hoidettu sinne oikein mekaanikoksi? No en oikein tiedä, mikä mun rooli oli, mutta mä lähdin yleensä niihin monen kertaa sellainen. Joo. Et siinä oli ne viroreisut kaikki, että siinä aina just mentiin Teemun kanssa ja siinä oli Teinlän niillä ensimmäisellä kerroilla. Ja kivimäk Kivimäkkikin oli myös siellä bot, niin kuin Pikerniäkin joskus aikoinaan, kun me oltiin siellä kolmistaan mm. ja on monta kertaa. Ja Rintasen Juhaakin sinne tuli sitten jossain kohtaa, mutta väitän, että me oltiin siellä joka ennen kuin Juha on siellä ollut ensimmäistä kertaa, niin me ollaan siellä jo Joo, joo. Ne oli kovia reissuja silloin. Si silloinhan ei ole enää, niin, niin Thank It's Friday. Niin, joo, siellä käytiin monen kerrat moni, syömässä monet Jack Ja. Joo, joo, ne oli aina reissun kohokohta, että sinne pitää kans päästä. Ja. Joo, ja viralliset jatkopileet on sen tyylisesti mitä aikana oli, että sinne kun meni, niin siellä oli kaikki ilmasta, viinasta lähtien ja mm, joo. Ruoat ja kaikki. Ja sitten kun sinne tähdettiin aina ensimmäisenä ja sitten välillä oli semmoisiakin hetkiä, että mä oon sinne istuttu jo pari tuntia ja juotu ja syöty oikein piru hyvin, ja sitten alkaa muuta tulla katsomaan, että miksei noille muille tarjoilla, niin se koko setti on ollut tarkoitus sille koko porukalle. ja me ollaan siinä nuoleskeltu pois. Sehän, tata, nehän oli tosi isoilla klubeilla joskus, oli, ne jatkot. Joo, ja sillä jos että kun klubi aukeaa kahdeksalta, niin on sinne välillä hyökätty suoraan kahdeksalta, ja sitten sinne on tullut vielä monta, moneen tuntiin ketään, mutta tarjoilu on ollut silti jo alusta asti. Niin... niin että kisa oli vielä käynnissä. <hysä> no, no, no ehkä ei nyt ihan niin, mutta saattoi, että hyvin on lähdetty siitä heti. Heti, heti pelipaikalle. Ei. Joo, ei, ei, nykyään jatkoilla enää, tai niin kuin yleisillä jatkoilla. Ei, Kyllähän tuo, me haltiin nyt tuolla Puolan jatkoilla. Joo. Siellä oli, muuten, siellä oli muuten soppaa tarjolla. Kyllä. Se oli aika huikea se rivi, mitä sitä juomaa oli siellä. Joo, jos, itse, olen varmaan, että en rahaa siellä käyttänyt, mutta juomaa oli kuitenkin <hysä> Joo, joo, ja, joo, ja Ihan paari tiskiltäkin, kun ei ollut kaljaa kaadettu, niin pyysi kaljaa, niin ei ne mitään rahaa halunnut. Niin, niin. Mäkin söin vielä uuden kerran niitä lihoja siellä, siellä tota, mitä me oltiin jo vipissä syöty sun kanssa. Niin, niin mä söin vielä niitäkin siellä. Että, et, et, et siellä, siellä oli kyllä kovat, kovat setit, mutta miksipä no. ei olisiko 53 000 tai oliko se 55 000 nyt se lopullinen lukema tiimeineen ja kaikkien päivinen, niin. Kyllä. kyllä. siinä voi pari, pari soppaa tarjota. Se oli kyllä huikea se, se rivi, kun siinä oli jotain tuore mehua ja appelsiinimehua ja oli niin kuin, että mitä nämä edes on tässä kaikkia. Ruokaa ja muuta. muuta. oli tarjolla. Joo, jos palataan vielä niin hurjinaa, kun ne pikerniäkin, niin sieltä lähdettiin aina illalla niin kun vielä kadulle vetään paraati keskus, että saatiin jengi tulee niin katsomoihin ja ne oli villi aika, kun ei oikein ollut mitään rajoja, että poliisikin näyttämättä polta ja keuli poliisikin siellä meistä ohi ja Joo. on siellä pitkän merisun takaluukussa poikittain lonkeron laatin kanssa, <laughs> kanssa <siellä. laughs> ja mennään vaan käymään vähän kylille että Teemu sudittelee ympäri Ni, Niistä on jo pari, parit hyvät tarjot joskus kun saa Riku, riku saa kanssa, niin, rikku Riku mm. kun kävi eskortilla siellä vetämässä, ja saa, että oli se kuule, kun laihian poika tulee vanhalla eskortilla ajamaan Latvian isoimpia katuja ja, ja prätkäpoliisi keulii ohi. <laughs> ja, ja niin kuin, ty, tyyli, jos joku yrittää tulla sivutieltä, niin hyvä, kuin ei pampu anneta, <laughs> pysyä siellä. Että se, se, oli, aika hurjaa ja, ja, ja ekoina vuosina sai vähän poltella kumia Kyllä, ja, ja tehdä vähän mitä halusi. No, Sitten sit siitä tuli, että ei saa polttaa enää kumia, ja No sitten kun vähän poltettiin, niin, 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 niin sitten se järjestäjät tai paikalliset viranomaiset se kielsi sitten. Joo, ja siellä on niin jännää ollut niin kuin aikoinaan, jos palattu sitä radalle, radalle, sieltä paraatissa, niin siellä on yhtäkkiä ollut kiihdytyskisä käynnissä siellä pääsuorilla, ja niin kuin siellä on oikein kiihdytyskilpaa siellä, että Aa. pitkin yötä kaiken mielenkiintoista. <laughs> Yhtenä vuonna muista, muistan, että ne ei ollut hirveän organisoituja ne, ne paraatit, että siellä ei. oli joku edessä ja jotain poliiseja joku takana. Ja, ja Leino se Leinosen Janne tuli siihen ekaan kurviin sinne, tai no joo, kurviin iso risteykseen, ja, joo. ja rengas irti. Rengas lähti sinne toiselle puolelle pussipysäkin taakse, ja, ja, ja no me jäätiin sitten siihen, mä olin sprinterillä, tai ky, kyydissä siinä, ja me jäätiin siihen, siihen, sitten, ja ennen kuin tunkki oli saatu sieltä, niin Törmän Tuomohan tunkkasi sitten käsillä siitä <laughs> pää, kaaresta ylös, että saadaan rengas alle, ja kyllä, kyllä. No ei, siihen jäi joku, olisiko ollut, niin no joo, vehviläisen Mikko varmaan jäi, Mikkokin kävi silloin ajamassa siellä ja, ja, ja kuitenkin Jan, Jannen tiimikaveri, niin, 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 taisi olla, niin loppujen lopuksi me oltiin joo tosiaan pari kilpa-autoa ja, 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 sprinteri, niin yksi ei, ei ketään poliisia järjestäjä jäänyt. Ja, niin ja se oli sitä aikaa, kun älypuhelimet ja ja katso Google Mapsista, niin siellä ollaan vaan, että joo, jossain ollaan. Joo, se, en muista, mita, tai siis meni näin, että Pöytälaakson sprinteristä otettiin yhteys niin, niin Pöytälaakson kilpuri, jossa istui sitten joku laakso tai vaaramaa niin, tai joku. Ja niin. sitten vaan, sit se vaan neuvottiin niin, että mitä näkee ja niin kuin Pöytälaakson kilpurista, mitä näkee. Ja ne kerrottiin sinne kauas jonnekin sprinteriin, että mistä pitää kääntyä. Löydettiin kuitenkin. Niitä torejakin on riikas kuitenkin jonkun verran. Että se ei ollut vaan pelkästään, että niin nyt tietysti kun se niin monta kertaa, tietää jokaisen niistä, että missä ne on, mutta silloin aikoinaan, niin, niin joo. Se on, joka tuntuu olevan joka vuosi uusi tori jossain. Että... Joo, niitähän vaihdettiin kyllä, kyllä niitä kyllä. paikkoja monta, monta kertaa, mutta joo, joo, se oli kyllä kans sellainen näyte, että sanotaan, että Suomessa kun järjestäjä tulee siellä viimeisenä, niin kyllä se kerää sieltä ne kilpautot. Joo, kyllä. Ja, ja, ja joku on joskus eksynyt paraatista tai jo mennessä vai myöhästynyt vähän ja lähtenyt ja ei löytänyt koskaan sinne torille, vaan ajeli riikaa ympäri ja niin, tuli takasi. Niin. takaisin. En, en, nyt muista, että kuka, kuka oli kyseessä, mutta, mutta, joku. Joskus on limusiinikin vuokrattu siihen paraatin väliin, se, siihen, lähdetty siihen seuraamaan sitä, mutta en muista, ketä siinä on ollut mukana. Mutta... Joo, niin mä muistelin. Silloin mä olin itse reissus mukana, mutta, mutta en, en ole En, en muista, oli ilman. silloin, mutta vuokrattiin sekin ja sitten sanottiin kuskille, että odotat tässä, että katsotaan paraatia ja sitten lähdetään paraatista, niin limusin kuskihan oli karannut totta kai, kun silloin oli jo maksettu. Niin ei sitä enääkin just, niin meitä odotella. Jos joku miettii siellä YouTube-seuraajista, että mitä, mitä kaukainen juoni, niin Croctailia on tullut nyt pinkkiä. Mulle tuli Matt Krokilta kengät ja tuli myöskin noita Noita pinkkejä juomia ja alkoholillisia ja alkoholittomia. Joku voi sitten poskien väristä päätellä niin. siellä, että kumpaa tää on. No, krokteilithan on aina alkoholillisia. Alkoholillisia versioita. Ja hei, jos te haluatte katsoa jaksoa ilman mainoksia YouTubessa, niin muistakaa kanavajäsenyydet ehdottomasti sieltä <coughs> laittaa päälle. Niin, tai ostaa ne, niin näette. Nyt on tullut jopa Gold Panda. Ei kun ku se on kästisoffa Goldi. Eli Se on parikymppiä kuussa ja, ja, ja siellä, siellä saa kysyä varmasti sataprosenttinen kysymys kysymystakuu, mutta siellä on vasta yksi ihminen ja se ei ole vielä laittanut kysymystä, että <laughs> Kyllä. Että, että hänellä on mahdollisuus <laughs> niin, siihen. Niin. Hei. Mitäs muuta? Bikerniekin on kierretty ja ja, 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 ja sitten ja on kierretty samanlaisia tarinoita jos kun on menty Viroon ja silloin mitään tota, että kaveri ottaa navigaattorin makken kanssa, lähetti ottaa mukaan, että kato, päästään perille ja lyödään se päälle, niin siinä on ainoastaan Suomen ja Espanjan kartat. Niin. <laughs> sitten lähdetään siitä satamasta ajelemaan ja soita, sitten jossain kohtaa, että missä mahdataan taas olla ja soitetaan Suomeen kaverille, että katoppa siitä Google Mapsista netissä, että me ollaan tämmöisessä näkyykö tämmöistä, että missä tämä on ja missä toi on. Ja. Joo. Sitten ei, tota, ei niinku mitään oikein järkeä, mutta sieltä tulee Christian Klemetsi sattuu tulee sieltä sitten jostain sivukujilta ajeleen sitten trailerin kanssa ja pysähtyy siihen, että mitä te täällä teette. Ja mä otan, no niin, näytäisi mihin mennään. Sanoin, että e, tota, jos voitette, mutta niin ei varmaan näytä tätä enää ikinä tota uudestaan teille reittejä. Kai se niin kävi, että sekin voitettiin siinä. Niin ei ole sen jälkeen tarvinnut häntä reittiä vuo pyytää. Mutta Mut ei ole näkynytkään miestä enää viime vuosi. vuosina. No ei, ei, ei viime vuosina ei ole näkynyt enää missään, mutta silloin aikoinaan näkyy paljonkin, kun tuli siellä paljon käytyä monet, väitän, että silloin aikoinaan kaikki Viron käyrän päätös tuli käytöä niin kuin monta vuotta putki. Se, silloin drifting oli Virossa paljon isompaa kuin Suomessa. Joo, tai no, niin no. Eh, ehkä se alkuvuosina oli aika samanlaista jopa molemmissa. Niin no joo, mutta jos Sinun, puhutaan jostain 13, 14, Niin, 15. niin, silloin jo isot sponsorit olivat Virossa. Ja joo, Team Coastilla niin. isot stiilit. Ja. Kyllä tytöt oli stiilin vaatteet päällä joo, siellä. Joo, siinä oli tuotu mm -hmm. Ja varikot oli ihan hienon viimeisen päälle näillä kärkitalleilla. Ja joo, se oli kyllä iso. Isoa siellä. Kyllä, monet, monet kisojen jatkot Vicepapilla ja muualla on ollut, että ne on huikea. Silloin oli aikoinaan Smoke Hunter Street-tiimin, missä on jo Taavi Toomar ja Edward Vahametsi, niin niiden oli viereinen talli taas niin kuin että se oli väliovella vaan, niin siinä kuljettiin molemmilla aikaan. No Tällä silloin kerran me yritettiin sinne löytää. Niin joo, yritettiin. <laughs> limusiinilla. <Joo>, <laughs> <laughs> Neljä miestä limusiinilla ympäri Tallinnaa. Viikka se ei <laughs> ole edellisen päivän väsyttäminen. <laughs> no mehän voidaan käydä sen läpi se koko reissu, niin, koko nyt kun si siihen joo. lähettiin. Sehän oli sellainen kirjoittinko mä tänne sen vuoden? Se oli 2013. Joo. Viron kauden avaus ja Tallinnasta noin parikymmentä kilsaa. Joku semmoinen hyvin lähellä joku kartingrata siinä. Joo, joo. Me iskettiin sinne, minä sinä, Jouni Hakala ja Soini se Ismo. Joo, sillä että mä siirryin, tuliko mä tästä Turusta sitten johonkin humppilaa ja toitte mut siitä kyytiin. Joo, jos tää otettiin oli semmonen aikataulu jonkinnäköinen tiukka. Mutta onko 13 asunut Turus. E, e, er, oo, en, en, välttämättä ole. Mutta siinä niin, no, on kuitenkin varmaan siirtynyt sitä hu, hu, huittista jostain joo, siitä jo, jo, niin, Miksi mä en siirtynyt huittista humppilaan, kun se on saman tien varrella. Että. <laughs> niin, mä väitän, mitkellä. että on kuitenkin jostain syystä tullut varmaan Turusta, jos on täällä sitä asunut. Me ah. jotakin, jo, koukattiin kuitenkin joo. Ismo ja niiden sprinterillä. Siinä se kuuluiset makkaraperunat naamariin ja Kyllä. eteenpäin. Legendaariset makkaraperunat siitä ja matka, matka jatkuu. Niin joo, itse asiassa mulla on se kuvakin siitä. Joo, se oli Humppila. Joo, joo siellä. On, kun siellä on se ovi siellä ylhäällä. Joo, niin keskellä ja, seinää siellä ylhäällä. Ylhäällä peätä. ovi, joo, niin olikin. Silloin oli vielä tapana, että mulla oli digikamera mukana ja otin kuvia. Niin, niin, että Silloin on... otettiin joo. paljon kuvia, kun oli se. Nykyään, kun on puhelin, niin ottaa niin, tosi vähän. Joo, ei, joo, ei ole niin kunnon kameraa mukana missään. Ei, ei ei, ole niitä. Niin. Mutta mentiin, se oli viron kauden avaus, karting -rata ja, Joo, ja, joo. Ja... siinä matkalla, kun johonkin nesteellekin vielä käymään ja muuta. Ja... Sitten satamaan päästiin, niin mehän oltiin ihan viimeistä pääsiä jos laiva juosti jo sieltä parkkipaikalta. Joo, juu, joo. Ja se vähän. Ollut, kun ei ollut tiukka aikataulu, mutta sitten kuitenkin tuli tiukaksi. Se, se. joo, me jätettiin sprinteri, jätettiin siihen joo, parkkipaikalle joo, tietenkin nukina poikina. Että. Niin. Ja sitten ei muuta kuin laivaa ja reissukassi, eli ja. kaksi neljä päkki <laughs> tax taxfree'stä <laughs> käytävälle istumaan. Oliko meillä nyt yksi päkki tai pari siinä ja juotiin Mä, niitä lonkeroita siinä yhdessä? Neljästä vedettiin niitä. ja... Ja, ja se oli niin, että mä ja sä oltiin otettu hotelli siitä heti vasemmalta. Ne, ne ketä muistaa, joo. muistaa Tallinnan D-terminaalia, heti vasemmalla lukee, lukee hotelli ja breakfast ja, ja tällaiset. Jako, joo, joo, tämmönen, joo. Se on heti siinä vasemmalla. Me otettiin siitä ja pojat oli ehkä jossain olympiahotellissa tai muussa. No tässä mä en hotellissa. ihan varmasti muista, missä ne on ollut, mutta me oltiin ainakin jo siinä. Joo, me oltiin vähän eri, eri aikaa. Ei hinta <laughs> eri hintatasolla. Eri, joo, sanotaan, että se oli, se oli, tosi halpa se, se tuota D-terminaalin vieressä oleva hotelli, niin, niin me ei oikein, aamupalahan me ei arvostettu ei, silloin. Ei. Nykyään vähän enemmän arvostetaan, mutta, mutta, ei silloin. Ja sehän meni sitten perjantai ihan siinä perinteisesti vähän kiissulia ja, ja, ja joku lähti meille näyttämään kaupunkia. Eikös me käyty siellä Olisiko Sherlock se ollut Holmes? Tämä Uusitalon Markus. Joo, ja varmaan hän joo. Lähti meille vähän siinä paikkoja. Joo, me oltiin siinä, siinä ihan pääkadulla oltiin ja... ja, ja. No si, sittenhän, sit, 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 minä ja Eero mentiin Koskenkorva-baariin. Joo, no, Koskenkorva baariin Joo, me valittiin se. Ja sanotaan, että jotkut muut sitten valitsi toisen baarin, <laughs> mutta, mutta tota, ei menepä me kerrota, mutta moni moni viron niin, niin voi sanoa että, että ja ei, eilen suun rakas tyttöystäväsi kysy että mikä siinä oli aina että tissibaariin piti mennä <coughs> niin se on jos että jos lähtee toista pieni paikkakunnilta, niin aina täytyy mennä. <coughs> esimerkiksi niin kuin Ei ei nimiä mainita, <coughs> mutta. <Kyllä. tos> joo, joo. Ni, niin, tota, po, pojat meni sinne ja me mentiin mentiin tota tosiaan tosiaan Sitten vielä yökerho. Joo varmasti jonnekin. No se on se sama missä oli All Stars jatkoja ja muuta, niin, missä on niin, se niin, yläkerta ja, ja, ja alakerta, niin, niin niin sinne sinne mentiin ja sitten hotellille nukkumaan. Kyllä. Joo. Mikä on sun seuraava muistikuva? No mä siinä yöllä herään sieltä, että joku koputtaa oveen ja katsot, että ei täällä olekaan muuten enää Ville. <hysy> <hysy> mitä ihmettä nyt? Mä en katso, niin Ville on siellä täysin alasti käytävällä. <hysy> Ville oli vähän lähtenyt vessaan. <hysy> Joo, mulla kävi sellainen, että No niin aikoina, mä en tiedä miksi se kävi niin aikoina, todella monesti, että ei enää nykyään ole, siis moneen vuoteen, nyt, nyt pitää koputtaa, että, että koska se seuraava kerta tulee, mutta niin aikoina jotenkin kävi aina se, että, että mä lähdin kuselle ja avasin väärän ove ja sitten tajusin, että vittu tää on hotellihuoneen käytävä eikä, eikä tota vessa ja No kuitenkin sen verran sitä oli otettu, Että hän mä muistanut heti, että mikä se hotellihuone. Kyllä. Mit, mitenkä sitä ei niin kuin ihminen tajua, että sä tulet ovesta ulos käytävää ja et sitten muista, että mistä sä oot tullut siihen. Vai jotenkin se kahden minuutin päästä sitten vasta, aah mä oon täällä, mun hotellihuoneen numero oli. No siinä kuitenkin mulla on se kusihätä ja mietti, että mitä helvettiä mä nyt teen ja ei, en muista sitä ovea. Niin. Ja sitten sit mä aloin etsimään ihan suoraan sanottuna kukka ruukkuu, mikä voi kustata jotakin, jotakin, Kuitenkin miettikää, että 2013 ja suomalainen lihava mies kännissä kusihätä ja käytävällä. Ja, no sitten sit mä löysin ikkunan, minkä mä avasin. Ja mä muistan sen vielä tänä päivänäkin, niin mä avasin ison ikkuna. Se oli joku kakkoskerros, missä Joo. me oltiin avasin sen ja otin siitä yläkarmista kiinni, menin polvilteen siihen sitten ja kusin vaparina siitä alas, niin suoraan siihen sisä, Pää pääsisäänkäynnin katolle, niin katolle kusin, ja muistan vielä, kun D-terminaalin niin tuolta takaa nousi aurinko, Mä, et, no niin, no niin, no. Siinä kun oli viisi minuuttia hourinut ja miettinyt elämää, niin muistui se hotellihuoneen numerokin ja koputtelin siihen oveen ja Eero no. Ei siinä sitten enempää tarinaa puskettu, nukuttiin vielä vähän aikaa ja sitten herättiin. Kyllä, kyllä. Ja, ja sitten taksi alle aamulla kisapaikalle. Joo, siellä sitten. Ja meillä oli normaalit liput siinä vaiheessa. No, oli varmasti joo, mutta tietysti kun tunsi sieltä kaiken näköistä jengiä jo aikoinaan, kun oli siellä paljon pyöriä. Eikös, eikös, me saatu sitten, vippiliput saati? saatiin, kun Ville oli siellä, Saareville. Saareville oli siellä Transitilla joo, missä oli Pemarin Vegas, niin sitten se saatiin jollain lailla puhuttaa jonkin väliä, kun sinne. Joo, joo. V, 8 vanhassa transiitissa, Lava mm. lavatransiitissa. Joo, semmoinen possumalli. Joo, juu, Eli, eli Ville, Ville, on näitä Teemun vanhoja tuttuja, teki niitä sähköistyksiä siihen Teemun. Johonkin vähän laatikkoon teki semmoisen. Joo, joo. Teki, teki, niitä, niin, niin, no ne oli tullut katselemaan ja mehän myytiin se niin, e Eero kanssa no. myytiin se järjestelmä, että heittäkää meille vippiliput. Mä en tiedä, saiko ne edes vippilipuja? Ei mitään muista, meillä me oltiin ainakin... Meidän porukka niin, sai, ja, ja me, oltiin, me oltiin sitten VIPissä. Kyllä. Ja, ja silloinhan oli VIPissä niin, että juomaa sai niin paljon kuin halusi. Kyllä, ja varmaan oli jotain pikkupurtavaa ja kaiken näköistä. Kun siellä yleensä sai jonkun leivänkin aina ja Ne sai leipää siitä palkinnoksen muuta tämmöistä. Sama Latviassa aina leipää. Ne arvostaa. ne, ne arvostaa, joo. Joo, ei, ei siinä. Kisat meni ja vahametsi veti katolle. Joo, katolle. ei ollut ennen kaatu, virossa kaatoja ainakaan siihen mennessä. Joo, joo. Jostain rengaspinnosta rengaspinosta nappasi sillä, että ei kaksi kasiko se oli millä se Kaksi kasilla taisi Joo, oli siinä. Joo, kippas, kippas katolle. Ei me kyllä muisteta, kuka silloin voitti. Ei, mutta silloin olisiko ollut silloin ensimmäistä kertaa niin tavallaan maksuttu kuljettaja, kun toi Weissbäbillä oli oma auto ja sitten Puhmas oli ajamassa sitä niin että se oli Niin niin oli. Silloin Virossa oli jo sitä silloin. No mä mietin, tuli sen takia hiljaisuus tuohon, kun mä muistin yhden tarina, tarinan, lisää, niin mä painan tuohon, tohon, tota, käydään tää reissu loppuun, mutta mä kirjoitan tuohon tarto. Käydään tää vielä loppu. No siitä sitten jollain ilmeellä Saatiin kyyteen, niin joo. Niin, kylä... me löydettiin, katsotaan toi Andre, mikä oli siellä ollut monen kerran tuota, ja saat olla silläkin keikalla tuomareina, semmoinen hauska mies Smoke Hunter mukana kovasti, niin sen kyllä päästiin jollain Citroen Perlingolle, sen aivan väärin muista. Niin... Ja laulettiin takapenkillä. Joo, ja pyydettiin oikein pistää vähän Jari Sillan päätä. Jo. Joo, ei Marita Taavitsainen. Andre. Niin, niin, niin olikin, joo. Mari joo. Tota, aurinko suuteli meitä. Andre ja lauletti. <laughs> joo, <laughs> Kyllä se varmaan vietti, että saatana. Nyt on, nyt on pojat lähtenyt. Ja... Johonkin hyvää ruokapaikkaa. pbq ravintola J joo, joku oli joo, joo oli joo, siellä... vatsat täyteen siellä. Isoja ämpäreitä oli juomista, sen mä joo, joo, ja sitten kaikkea lihaa otettiin reilusti ja syömistä. Ja... Siinä se idea kehittää, että limusiin otetaan tähän sitten tämän jälkeen. Sitten Taisin soittaa meidän yhteiselle tutulle kuokkasen napelle. Na, na, nappea jo silloin vielä Kuopiossakin limusiiniä. Ja, ja, ja soitettiin sille, että tunneks täältä, ja Vennihän se tunsi. Niin, ja, ja kysyttiin hinta, ja hintahan ei ollut meille paha ollenkaan. Ei. Niin, niin perheettömiä poikia niin. kaikki, tai ei nyt perheettömiä, <laughs> mutta sanotaan, että lapsettomia. <laughs> niin. Lapsettomia oli. Me sitten iskettiin siitä siitä limusiiniin ja, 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 ei siinä kauan mennyt, kun itsellä alkoi jo silmä luppaamaan siinä. Niin, ja, niin. Ja, ja, ja. Sama oli väittäisin itselläkin, että siinä saattoi tulla unisia limusiin. Joo, joo siinä, siinä, tuli. Ja, no sä sitten tiesit suurin piirtein, missä on Smoke Hunters tallia, joo. jotenkin me sinnepä eksyttiin, mutta ja, siellä yl... ei tällä kertaa ollut mitään ei ollut jatkoja. Mitään, joo, jatkoja. Eikä, ollut, eikä ollut kisajatkojakaan. kisa jatkojakaan. Niin se oli joku sillä, että ei ollut niin kuin mitään virallisia jatkoja, koska se oli tavallaan vähän syrjässä, niin sitä ei ollut tavallaan järjestetty mitään kaupunkiin. Kaan. Ei, ei. Joo, se oli, se oli silleen vähän ihmeellinen, ihmeellinen reissu. No ei, me ajeltiin limusiinalla, ei löydetty mitään, nautittiin elämästä ja otettiin vähän kuvia mun ne. digipokkarilla ne. ja <laughs> kyllä. sitten te menitte vielä saunomaan. Sinne Olympia-alakertaan ja missä, mun mielestä se oli no, sitten hotelli-Olympia ja, ja, Hakala ja Hakala ja Ismo vanhoina laihialaisena saunomajureina halusi ne. mennä kyllä, kyllä. saunomaan ja te menitte saunomaan ja siinä vaiheessa kaukosalle tuli uni. Mä muistan siinä pukkarissa, mä oon nukkunut nahkasohvalla ja odotellut, että lähdetään, lähdetään kömyämään takaspäin. Ja, ja, ei, ei, kai siinä, ei kai siinä. Sellainen reissu. Semmoinen. Onko kusihätä vai jatketaan? No ei ole vielä. Ei, tosiaan. ei ole kusihätä, eli jatketaan vaan. Joo. Se oli, se oli ekoja meidän yhteisiä reissuja. Varmaan joo, semmoinen niin kuin, niin sellainen, että oikein lähetti yhdessä. Totta kai monessa, monessa, ollaan törmätty muutenkin, mutta oli sellainen organisoitu yhteinen reissu. Joo, kyllä. Ja se alkoi heti hyvin matkakumppanin osalta. Niin, joo. <laughs> kyllä. <laughs> no toi, toi, toi tuossa höpötettiin tuosta puhmaksesta ja Weissfabista, niin pitää nopeuttaa tuohon. Mä kävin aikoinaan sitten, olisiko se 14 vuonna, Katsoin startossa kauden avauksen mun isän ja, ja, ja Enoni kanssa. Ja, no, no se, oli, se oli sellainen nopea, että perjantai-iltana yli ja tarttoon. Ja, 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 no mä olin siinä varmaan ottanut pikkusen jo kaljaa ja kävin siinä sitten tutustumassa paikallisiin nuoriin siinä torilla tai Mäkkärin parkissa. Ja siellä oli driftingin porukkaa ja tutustuin niihin. Ja, ei siinä muuta kuin nukkumaan sitten. ja, ja, ja Seuraan päivänä taksilla sinne se on tarton vanha sotilaslentokenttä missä ajettiin silloin mm, no. ja me, meillä oli no silloin oli justi justi Markoja. Marko ja ja, niin, ja nää, mitä se oli sa, Sallu järjesti niin aina sai vipit. Kyllä. Aina kun soitti vaan ja yritti saada suomalaisia ajamaan sinne joo. Niin, niin aina joo jo, jo vipitoi meillä oli vipit ja nautittiin päivästä ja ja, ja no eihän me sitten Millä sä otat Tarton sotilaslentokentälle taksi? Niin, no nykyään se onnistui niin, jollain jo. bolteella kyllä, ja muuta, kyllä. mutta ei mitään, että millä. Ja. No mä tutustuisit siellä tähän, sanos nyt sitten, kuka ketä sen omisti sen Puhmaksin Vicefabin auto. Sehän ei ollut Vicefabin auto, vaan se oli tämän Markkel Voitin auto. Niin, niin olikin joo. Ma joo kyllä, Markkeli joo. omisti sen. Mä tutustuisit siinä nopeasti Markkeliin ja, ja, ja. sitten pääsin, mä pääsin sillä kyydillä keskustaa ja, ja, ja Faija meni muistaakseni vai Eno meni sitten. Vai koska me ollaan se Onko ollut puhmaksen kyydissä joskus? Vai olisiko se tollareissu? En ollut ole ollut varmaan, sitten? en, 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 en varmaksi muistakaan. No, no sitten se voi no. olla, että se oli justi tolla reissulla, että osa meni sitten puhmaksi. kyllä mä muistan, kun siinä Tarton pääkadulla, niin, niin Markel Voitila oli X5M viritetty. Niin, ja se paino siinä näytti, että kuinka sellainen möhkö lähtee, ja 140 oli 40 alueella, no niin, jaa, no niin, mutta, mutta pointti, mikä niin tuolla Baltiassa on ollut, en mä väitä, että Suomessakaan ei onnistuisi, jos joku virolainen tulee ja pyytää apua, niin siellä kyllä niin kuin avaa vaan suun, niin ne kyllä hoitaa sitten turistin, niin kuin tällaisen niin. kilpailuturistin, että no me hoidetaan tai tilataan no. taksi tai jotakin, että että niin kuin just sillä tyylillä lähetti sinne kisapaikalle, että kyllä joku auttaa, Joo, <laughs> että niin kuin jollain, jollain, pääsee. pääsee. Ja mä kävin sitten vielä, mä kävin sitten enoja, ja Faija meni nukkumaan ja mä lähdin sitten virallisille jatkoille yökerhoja siellä VIPissä mä sitten vedin ihan, ihan asti teinillä Ismon, Ismon kanssa ja No mähän menin sinne sen verran ajoissa, että mä menin sinne ovelle, ei ollut vielä baari auki, mä menin vippiovelle ne kysyi, että kuka sä oot? Mulla ei ollut mitään vippipasseja eikä joo. mitään ollut sinne jatkoille, piti olla omat. Mä vaan sanoin, että se Ville ja tuli jatkoille tänne ja, niin. ja Suomesta. <laughs> niin. ja mä olet, että joo, no että ei mitään, tuu tänne sisälle ja yläkerta ja johonkin iso huoneeseen, missä oli tyyli pari virolaista. Täällä vaan, no sen jälkeen sitä porukkaa alkoi tulemaan ja tuli sallut ja ja, ja teinilät ja muuta. Ja, no, mä ajattelin sit siitä, että mä lähden, lähden, nukkumaan, niin, niin sanoin, että mä kävelen tuohon hotellille, ettei ei siihen ole kuin 500 metriä. Niin niin. niin, niin. Sallu sanoi, että ei, älä, älä yksin kävele täällä. Sano, se oli, se oli niin, vielä niin, sitä, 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 aikaa, aikaa. kuitenkin tuossa kymmenen vuotta sitten. Niin se mulle, tai siinä oli takseja ove edessä, niin, niin, se meni ja sanoi sille taksikuskille, että hei, viettää mies taksilla tonne ja hoida tämä kunnolla, ettei niinku kuseta niin, niin. mitään. No ei, mä sitten sanoin siinä, että Mäkkäri oli siinä mun hotellin vieressä, tietää, mutta tuohon Mäkkärille sanoin, että ei, se on kiinni. Että ei, ei sinne, ei pääse, mutta drivinni on auki. No, mä sanoin, että no ei se mitään, että, että en mä sitten syö. Ei, kun hän ajaa drivinille. Niin, Sä on niin. ajoi ja se oli joku big mac Ateria ja se taksireissu niin alle 10 euroa. Se oli, niin, voin Voin sanoa, että ei ainakaan kusetettu. Joo, jo. <laughs> joo että vähän paikalliset sanoivat, että, että älkää tätä miestä <laughs> Joo, joo, se, se, on, se on joskus muulloinkin käyty, käyty läpi kun kun tota ekstyttöystävää ja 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 sebua kusetettiin joo. silloin Tallinnassa. Tuli Tallinnassa baarista tuohon Saku Suurhallille ja 60 euroa maksoi. Niin ja joo, ja Sallu, kuulee kaikkea tämmöisiä. Juu, Sallu sai sitten puhuttua sen, niin 40 sai niin, niin. Ma maamiehenä, kun se oli siellä kisapaikalla, piti, piti tota vartio siellä. Niin, ja, niin, niin kun siitä tuli pieni huuto sitten, että 60 euroa ja matka on mitä pari kiltaa. Niin, niin Niin sellaista. Mitäs sulla on muistikirjassa siellä? Mulla on näitä... näitä kaiken näköisiä seikkailuja sieltä joka puolelta. Semmonenkin just kun joskus joku viroreissu oli semmonenkin, että lähdettiin taas ajaa jonnekin. Olisiko ollut jossain Haapsalun lentokentällä taas jonkun näköiset drifting kisat. Se oli Savalaisen Jammua ja Krissejä ja varmaan muitakin suomalaisia oli siellä. Se oli sitten, kun mulla oli ilokaasuaikaa tuossa Soarissa silloin, niin se, se ei ollut välttämättä aina ihan paras idea. Niin Tuota, varsinkin siihen aikaisilla kaiken virityksellä, virityksillä, niin tota, siitähän tykkäsi mennä sitten laakereita, niin hän päätti sitten, kun totta kai sielläkin oltiin vaan ajamalla siellä Haapsalossa, niin sieltä meni kellarin laakerit sitten siinä jossain reeneissä sitä autosta ja sitten se jäi siihen se koko ajaminen ja sitten, että millä, millä täältä niin mahtaa kotiin jo päästä, kun ollaan se Haapsalossa ja keskellä ei mitään ja mutta sitten onneksi siellä oli Krissa ja silläkin suorari, niin Krissa otti muuta kilvet ja mä otin Krisseltä kärrykyyni Ja Krissa, päästeli omalla suorillaan Tallinnaa ja mun auto tuotiin kärryllä Tallinnaan ja sitten se lykättiin siitä seuraavana päivänä niin tohon, vaan satamaa ja siinä oli sitten joku surffariporukka transporterilla ja heitti köyden suorin väliin ja saatiin se Suomen puolelle. Ja Krista sai tyytyväisenä ajalla siellä ympäri Tallinnaa omalla autolla aikoina. Silloin ei kukaan kysellyt. Nykypäivänä voisi kysellä. Niin. Tai tiedän niin, No tietysti, kun sama autot ja mustia molemmat, sieltä, että lähteekö sitä kuvaa lähteen, sitä jätti jotain rungon jossain. Ja kun valo kuitenkin toimisi. oli sitä aikaa, kun melkein joka kilvaa kun me vilkutti kaikki. Niin, mm, niin joo, joo, Nykyään. Silloin joissain tapahtumissa niitä vaadittiinkin. Joo. Tai sitten ne oli monella jäänytkin. Ja. Joo, oli se jossain jopa jossain säännöissä. Piti olla vilkukki, mutta se poistui jossain kohtaa se vilkkusääntö tietysti. Joo. Myös. Tallinnassa. Hei, sitten oltiin Ihan, ihan en, en muista, mutta oltiin aikoinaan 14 tai 15 vuonna myöskin Bikerniekissä. Ja, ja se, sen muistan, että samassa hotellissa ja legendaarisessa Tomossahan saat ollut monta kertaa. Joo, siis alusta asti, kun joka kerta mennyt, oltu Tomo hotellissa siinä ihan nurkille. Oliko jopa yö joku 27 euroa? Joo, joku siis ihan täysin semmoinen, että siis ihan ihan sama missään. Ja se oli suomalaisten hotelli siinä viikonloppuna, kyllä. kun alettiin, alettiin pyöriä jotain 13, 14, 15, niin, niin sitten se nousi ehkä 36 euroa. Niin, ja sitten oli toki sitten kaikkia ruotsalaisia ja muitakin, mitä Netskisoihin tuli, niin, niin, siinä oli niin tavallaan virallinen yhteistyökumppani jonkun jonkunnäköinen olevinaan. Niin. Se oli kyllä huikea, huikea päätybaari, Plyssi Kyllä, kyllä. Ja aamupalat oli aina vaan pelkkiä samaa kolmioleipiä, ei siellä ollut muuta kuin niitä ja kahvia. Mutta sä, sähän vielä tänäkin vuonna olet fiilistellyt ja kyllä. kertonut niistä, kyllä. että, että oli tota, oliko Puolassa oli nyt vai, vai Latviassa? Jommassa kummassa sä sanoit, että on vähän samantyyppisiä kolmioleipiä joo, joo, kuin joo, Tomossa. Kyllä, kyllä. Joo. Niin, niin Tom on päätybaari, joo, Plyssi Sisusta ja mä muistan yhtenä vuotena mä olin siellä ja mä tilasin tilasi 20 äh, kossupatteriä tai no niin, mit, niin, mitä, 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 nyt mitä, mitä se aikaa. nyt on ja, se oli ihmeissä se baari, tyttö siinä että 20 ja mm. no ei se, ei se mitään se alkoi kaataa, mutta eihän sillä ollut laseja sit, samoja laseja <laughs> siellä päätybaari. Se oli tuoppia ja vähän isompaa kuin sottilaisia kaikkea aina se katsoi mua silmiä, että paljonko viinaa ja paljonko laitetaan. Ja... Ei siis, mä muistan, että, että se oli joku niin kuin... Vitsi, se oli jotain 30 euroa tai jotain, kun mä kuulin sen jotenkin väärin. Mä vittu, nyt kun se tettiin, mutta sitten se olikin niin pieni hinta. niin, niin kyllä. Ja, ja, siellä muista, muista, joskus, kun joku baarimikko oli niin päissä nuorempi nainen, kun se itki siellä tiskin takana. Siellä jossain lattialla se makasi. Ja niin, ja. Joo, ja niihin isompiin jatkovaikeilla aika ne kaikkia ruumiin tarkastukset katsottiin, että ei ole mitään mukana niin kuin ylimääräistä. Ja... Niin olikin, joo. Et juu. Silloinkin, kun yksikin mestari aikana tykkäsi jostain ravintola harkoista ja veitsistä että ottaa ne mukaan, niin nehän kulisi sinne sitä pari jonoa, kun ei <laughs> uskaltanut niitä ottaa enää sinne. Haarukoita ja veitsiä. <laughs> no, Semmoinen, joka ollaan huomenna synttärit ja tänään hoitetaan, niin kuin, ei kun itse asiassa tänään, ja tänään hoitetaan nyt 25. päivä. Aa, niin joo. Semmoinen joo. mestari, kun tänään synttärit. Sanotaan, sanotaan, että nimen no, Joo. Ma- manageri. Joo, joo, siellä, siellä, joo, oltiin tosiaan Pikerniekissä ja, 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 mä muistan, kun me lennettiin silloin, niin kuin, meillä oli sama hotelli ja vähän niin kuin samalla porukalla, mutta te olitte autolla Sinin kanssa siellä Jariksella. Joo, joo, Jariksella, sitten Sini toimikin siinä kaikki kyytinä ympäri isän varikoita, just mitä milloinkin sattui. Joo, joo, ja, ja mä olin sitten, Mustonen oli ainakin mukana ja olisi ollut Törmän Tuomo ja... Joo. Ja, ja kaiken... jotain Latvalan veljeksiäkin on monella reissulla. Ei oikein muista, millä oh. reissulla aina kukakin oli, mutta, mutta sen muista, kun mulla oli sitten lento Turkuun illalla ja mä jäin teidän kanssa hengäilemään ja teidän hotellihuoneessa joi siinä Sherwoodia, niin. paikallista, paikallista tota, tai en tiedä, onko paikallista, mutta Baltias paljon niitä Sherwoodia, niin Päärynä Cideria, ja, ja, ja pojat oli sitten ottanut olisiko niillä ollut niin, että ne otti se heti aamulennon suoraan Helsinki vai vaasa. Ja sen takia ne joutui lähteä sillä heti aamulennolla. Ja mä muistan, kun Mustosen kanssa oltiin kämppäkavereita ja hirveä kolinaa kuuden jälkeen, että nyt pitäisi pikkuhiljaa alkaa lentokentälle menemään. Ja siinä on kuitenkin tultu tyyli kolmelta nukkumaan. Yeah nehän oli päässyt sitten lentokentälle ihan ajoissa ja, ja, ja Mustonenhan väittää vielä nykypäivänäkin niin, että et, et ei hän mihkään tax freeihin mennyt, mutta muut aina kertoo tarinaa, että se piti saada sipsejä. Totta kai sipsi miehenä. Sipsi miehenä, että piti saada tax freeistä sipsejä ja sitten myöhästy lennalta. Niin mä, mä voin kuvitella, kun eletään sunnuntai-aamupäivää ja Sä myöhästyt Latviassa, Riikassa lennolta ja mietit, että millä helvetillä mä pääsen kotia. Kuitenkin jokainen meni maanantai ja aamuna seitsemältä töihin. Ja. Eihän se mitään, että jos mulle kävisi noin nykypäivänä, niin siitä loiventavaa ja, ja sit vaan naureskella niin ja hoitaa itseensä kotia. Mutta, mutta tossa vaiheessa ei enää kuppia voi ottaa, että pitää aamulla olla ABB ja Wärtsilällä töissä. Ja. Niin niin kyllä mä voin kuvitella sitä, kun pojat otti siitä Via Baltica bussin Tallinnaa, sen jälkeen laivalla yli. Joo. Ja sitten, no joo, Törmä oli silloin mukana, koska Törmän, törmän tota, tör, törmä seurusteli silloin vielä Riinankaan, niin Riina kävi hakemassa ne. Ja menikö Mustonen jollain haanpää hiasella, meni kotiin niin. sitten satamasta. Ja... Et en tiedä sitten, niin no joo, jos saatat samana aamuna lennon illaksi Suomeen, niin sille kyllä löytyy hinta kyllä, nykypäivänä. Niin, joo. Muistan tämmöisen kanssa, kun ekaa kertaa varmaan 2011 sitten mentiin managerin kanssa lentämällä jo kisoihin Riikaa, että ei ollut oma auto mukana, niin tota, sen verran kyllästynyt autossa istumiseen siinä. Niin samanlainen oli meillä sinne sunnuntaina, katsoitte, että kaikki lähtee vaan jo hotellilta ja että ei mennä mihinkään kiire. ja sitten mennään kanssa mielestämme hyvin saa jo, sinne kentälle, ja sielläkin löytyi sitten TGI Fridays, niin totta käydään sen tässä vielä yhdet lähtöripsit vedetään, ja ruvetaan aina kuuntelemaan, kun syönään, että final goal ja toi meidän lento. Me ollaan vielä syömässä ja toisa päässä <coughs> lentokenttään, mutta me ehdittiin kuitenkin takaisin siihen lennolle. Mutta o, näin ei, kun tota mitenkäs se oli, kun mä menin? Mentiinkö me Puolaa samalla lennolla? Mentiin nyt viimeksi. Niin, Puolaa mentiin no. samalla lennolla. Niin, siinä oli kas pitkä sinne viimeiselle portille. Oli, oli, joo. Niin, niin siinähän me, mehän me käveltiin, ei, joo, käveltiin joo, joo, niin Oak Barrelissa oltiin, ja et, on niin kuin paljon aikaa. Niin, ja sovellus alkoi näyttää, että on Final Call. Niin, ja, niin juu, niin. sovellus näytti Final Call, Final Call, ja joku seiskaportti. Joo, ja, vai jopa isompikin, sä tullut kaksi numeroisia kessään, pitkälle niin, siellä kuitenkin. Niin, no, niin, niin, no joo, mutta puhutaan niin, kuin niin että todella pitkälle. Joo. Ja, ja, sitten ei kukaan oikein tajunnut, kuinka pitkä matka joo. sinne on, niin kuin sinne ihan halvimpien lentoyhtiöiden <laughs> mestoille. Ja, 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 ja sitten no, tuntuu, että juosta ja juosta ja sitten päästään sinne. Niin konehan oli siis tullut joo. ja sitä tyhjättiin, kun me tultiin siihen paikalle. Joo, mutta kaikkien lipu piipattiin kuitenkin jo etukäteen. Se näytti siltä, että kaikki muut on jo mennyt, kun ne oli mennyt sitä portista, vaan niin siellä odottaa <laughs> taas uudestaan. Joo, joo. Siinä, siinä tuli jo sellainen, että ei jäädäks me tänne, mutta mutta ei me, ei me sitten jääty. Mikäs mulla tosta tuli mieleen? Aa, joku. No, no heti, heti, kun en sua keskeyttänyt, niin perhana se meni, meni ohi. Ohi. Se oli jotain noita pikerniäkin reissuja. Mutta Mut just niitäkin, kun... Oli nyt... Ei, kun nyt mä muistan. Joo. Joo, mä olin yksin sitten. Joo, mäkin, mäkin otin siinä jotain servuunia. Olisiko ollut niitä aikoja, että mun piti mennä iltavuoro tai jotain ei, kyllä mä ajoin silloin jo rekkaa. Eli mulla oli sitten vapaa, että mä otin loiventavaa sitten siinä. No eihän mä sitten enää lentokentällä ottanut, mutta mä oon päässyt porteista läpi, niin, niin yksin Latviassa. Ja mun englannin taito nyt on vähän niin ja näin, että kyllä mä sillä nykyään vielä tuun helpommin toimeen, mutta silloin se oli vähän heikko, niin mä hukkasin lipun. Aivan. Mä oon sit siellä porttien sisäpuolella, mutta ennen enne lentoa ja sitten meet info yrittää passilla näyttää, että niin. tarvitsisi lipu. No sehän meni helposti, mutta niin, kyllä, niin. sanotaan näin, että tiedät sen, kun tulee se pieni krapula jaa, tuskahiki jaa. päälle, sä oot yksin siellä Mikernie, tai tuota, Latvian lentokenttä. Ei saatana. Kyllä. Mitä olit niin, sitä just tietysti, kun lennettiin sun aikana Tampereelta siihen mikäliin, niin se on niin lyhyt lento, että me saatiin ihan perärivin paikat. Niin tuli haaveissa vaan odotat sitä ensimmäistä juomaa ja sitten lähdetään jo laskeutuu. Ei ikinä <laughs> sinne tarjoilu tulee sinne. Aha, Se on aha. niin lyhykäinen pätkä sitä Tampereelta Niin Tunti reilusti kuitenkin. Niin. Joo, joo, ne on kyllä nopeita, nopeita lentoja tonne, niin ei siinä monta. Me lennettiin, niin me itse Helsingistä Riikaa. Niin, niin se oli myös sellainen, että et kerkesin laittaa lentotulpat päähän ja sitten kun tuli se Kalsperi siihen, niin ihan oikeasti kun lähetti, mäkin siinä niin siemaalin pikkuhiljaa. Joo. Lento lähtee alaspäin, että sanoin, no niin ne pöydät, niin sitten joutuu vielä niin puolet vetää, <tos> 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 ne on niin nopeita <coughs> lentoja. On, ne on, niin pätkiä. Ja vinkkinä tietenkin kaikille kuuntelijoille, ketä, ketä miettii reissua, niin, niin tällä hetkellä on todella halvat lennot tonne, varsinkin Latvia ja puolaan. Toki niin, mitä tavallaan ottaa niin lennon, niin se on se aina halvempi totta kuin... Päivämääriä ei ole demekkiä, eikä edes Latvian organisaatio vielä lipsaa. Toki tämän, tämän jälkeen voi tietysti olla, kun tämä tulee ulos. No joo, tämä tulee jo vähän, tämä on pari-kolme viikkoa ennemmin nauhoitettu kuin mitä te kuuntelette tätä. Mutta, mutta joo, sellainen vinkki, että Air Baltic ja Ryanair, niin tuossahan tota, lennettiin... Sä lensit sinne Latviaan, ja kun, mehän katsottiin päivät väärin. Niin, niin, joo, niin, ja pakko silloin. nyt niin. sanoa, että se oli kyllä Eerokin myös tässä no, niin, sopassa, joo, niin, sopas, muka sopa sopassa, mukana, josta Leiska aina muistaa sanoa, joo, että kaukonen. Joo, se ei kyllä. koskaan maininnut sua. Ei. Onko se aina nauriskellut vai kyllä, joo, Kau, kaukonen on ainut, joka muistaa? Kaukonen on ainoa hölmö, joka ei täällä paluu jo sunnuntai. No joo, mä otin, mä otin, torstaista lennot ja sit sunnuntai, mä vaihdoin sitä sunnuntaita, Sulla oli niin halvat lennot, että sä et lähtenyt edes vaihtamaan, koska se maksaa Baltikilla 50 per nokka, niin saatit otit vaan uudet. Niin, joo, just näin. <laughs> Ei kannattanut peruttaa, vaan ottaa vaan uudet ja jättää ne erilliset käyttämättä. Joo, se, se oli halpaa. Öö, Latviaan, Latvia telen sitten alle 100 euroa per joo, nokka. Joo, helposti. Ja, ja, mekin lennettiin. No joo, mä maksoin sit siitä se 100 euroa ekstraa, että se nousi varmaan sen 300 ja puolaakin. Puolaankin lennettiin alle sata sellainen. Joo, ehkä. ei ollut kyllä kallis Puolaankaan, vaikka ei ole sitäkään millään lailla hirveän aikaisin varattu. Ei, ei, se, se tuli vähän, vähän myöhempä. se tuli joo. ehkä joskus, no on sekin otettu ehkä toukokuussa. Ei kai, mä sanoisin, että siinä jossain vasta niillä nurkilla, kun toi varmistuttaa Suomen paikka heinäkuu, koska niin, se, näkyy, niin joo. siinä kohtaa vasta. Joo, joo, voi olla. Voi olla, voi olla, että joo, meni niinkin myöhäisellä. Mutta joo, niin tällä hetkellä saa halvalla. Katoin, katoin, että oliko alle 70 euroa oli nyt. Kun sehän oli muistakin se pitkään, että se oli vain, että finaali on puolassa, mutta ei ollut paikkaa, niin siinä ei voinut tavallaan sen takia ottaa sitä Joo, lentoa. se voi olla, joo, mm -hmm. joo, että sitä venytettiin. Kun että... viime vuonna se oli siellä Lotsissa, niin sitten just lennettiin tuohon vaan Gdanskiin tuosta hyvällä porukalla ja siitä sitten otettiin iso tilabussi kuljettaa meille ja ajettiin se 200 sinne Millainen remmi oli siellä? Kerro nyt siitä reissusta. Si siinä oli no. vähän ajettavaa Nos... se ei ollut niin helppo kuin meidän tämänvuotinen reissu. No tämä meitä oli ylästelonmiksa ja perluskootia. <laughs> niin, niin, <laughs> niin, Papunen oli bi siinä. Bisnesmies Mikko. Ja... Niin, Papunen ja Peltolan Niko ja sitten Turusta oli kaiken näköistä vanhaa tuttua ja Mikolla oli oma remminsä mukana siinä ja sitten tota, maatalousmiehiä. Niin, just näitä kaikkia, tavattu jossain maatalousituiseen. Ja... Työssään, sitten siitä, nehän nyt kun halvin lento kaikista, niin Mikko ja nämä, mitään on ollut lukenut sen tarkemmin, niillä oli isot kassit ja vedettävät laukut, niin niiden reissu tuli maksaa enemmän kuin Finnairilla varmaan, kun ne maksoi laukut edes siihen päälle. <laughs> Joo, jo, muistakaa. ja ei tehnyt sekin, ja etukäteen netissä vaan vasta paikan päälle. Jo. Muistakaa halvoilla lennoilla, kattokaa tarkkaan, mitkä siihen kuuluu kassit, Joo. esimerkiksi Air Balticilla kuuluu se pieni lentolaukku, joo. mutta Ryanairilla kuuluu reppu. Joo, joo, se on niin ja sitten kun sä meet siihen tiskille korottamaan siitä repusta siihen pieneen lentolaukkuun se 10 sentti joka suuntaan, niin sille joo. löytyy hinta. Kyllä, sä oot <laughs> nyt menossa ja maksat tästä vaan reilusti. Niin oot... no, no sanotaan että jos, jos niin halvimmilla pääset 50 suuntaan, niin sä maksat siinä tiskillä 39 euroa siitä pienestä sun laukusta. Joo, pahimmillaan. ennakkoon ennakko, maksat siitä 15 euroa tyyliin. Joo, ja, sit, ja kuitenkin Mikko ja Mestarit, niin ne onnistu saamaan sen saman shown niin sitten paluupäivänä maanantaina, että ne on tehnyt sitä etukäteen siellä netissä vielä se puolen päässäkään. Niin, joo, <laughs> joo, joo. eli ennakko, täysin hinta. En, niin, niitä ja muuta. Niin. täysin hinta kaikesta. Niin. niin, no joo, takaspäin ne olisi voinut sitten heti. Olisi, heti... kun me oltiin vielä pitkä reissu, kun lähdettiin torstaina ja palattiin vasta maanantaina. Mm. Niin, niin Mutta to... maatalousmiehillä on raha. Joo, kyllä, kyllä. Mikkohan on ihan fiiliksissä, kun joka jaksossa hänen nimi niin, sanotaan, niin, että varmasti. jengi alkaa miettimään, kuka hän on. Niin. Joo, etsii jo vanhoja maatalouksia. Mikä, mikä se Mikko oma spin-off-sarja, löytyykö hän niitä tänään? Ai Miettä? niin joo, bisnesmies Mikko. Niin, löytyykö o niitä? Niin, se oli spin-off. Oliko se joku bisnesmies Mikko? Olisi kolla, se, niin. Se tuli joo, siitä kyllä varmaan. Hänellä kattokaa. oli omat drifting-tiimit siinä kaikenlaista. <laughs> kattokaa, <laughs> kattokaa. <laughs> terveiset Mikolle. Joo. Se on heti maanantai-aamu, kun tämä jakso tulee julki, niin Mikolta tulee viesti. Kyllä, se on, on joka aamu. Kyllä. Mutta joo, kävitte katsoa. Siellä taisi olla tosi kylmä. No joo, semmoinen kuin sitä... Joo, se syksyä oli jo ja näin, niin... Ja sitten vettä satoi silloin ainakin finaalipäivänä, mutta sinne ei tietysti haitannut. Sinne oli sen verran jo otettu lämmikettä, että itseäni ei ainakaan millään lailla veden haitannut. sitten siellä sai hienosti kuitenkin voltilla tilattua pizzat siihen katsomon viereen tätä täytyy alhaalta hakea, mutta kutski toinen siihen portille, ja mikä oli sen suoraan katsomon alla. Sitten saatiin hyvää pizzaa siinä. Ja nekin Peltolla Nikos on tarjosta, ei saatto, että hän tilasi ne, mutta ne on vieläkin ainakin muilla maksamatta. <laughs> <laughs> ei se tätä kuuntele, ei se muista. Ei, ei, Niko on kiireinen mies, ei se, eikä kukaan tietenkään kerro mm -hmm. Nikolle tästä. Ja tuskin ne kalliita oli, kun puolessa oltiin kuitenkin. No ei, ei. Mutta siellä oli just, että siellä kun sen verran syvällä, niin siellä kun menit Voltilla ja muilla takseilla, niin jos ei taksissa palannut vikavaloja, niin ihme oli, että kyllä jokaisessa palo kaikki vikavalot, mitä otettiin. Mutta ne palaa kyllä tuolla, tuolla riikassa. Palaa, palaa kyllä. Joo, ja se oli just semmoinen, että hotellikin oli taas mallia halpa sieltä, sielläkin Lotsin päässä, että se oli niin kuin yksi katu sivuun siitä pääkadulta, ja se on sen verran kaupunki, että aina vaan olla siinä pääkadulla, että se on, <laughs> menee heti, se on tosi, että semmoinen myrkkymetsän läpi sitä pääsi oikaiseen sinne pääkadulle, kun mäkin mentiin yhä aikaan siitä. Niin Pikkusen semmonen, että ei ainakaan yksin kanta oikeasta siitä. Paljonko se veti se stadioni? Se oli varmaan se kymppi tonni. Joo. Et siinä koko päivän, kun huuattiin ja yritti saada Aaltoa lähteä, niin onnistui siinäkin sitten kerran. No niin, sen, sen verran vosna vosnat, ja mutta lähti sujuu ja siellä. Ja... Mutta Varsovassa lähti helposti. Toki me ei laitettu niin, ei, ehkä ei, sä ei, sä mutta sitä, ei, ei, mutta sillä kun yksi yrität sitä laittaa, joo, niin on, siinä joo. on muutama vierestä ja naureskelee ja lähtee mukaan, mutta sitten kun se jostain kohtaa lähti kuitenkin kosettikin. Joo, noniin, noniin. Siellä on väännetty fiilistä. Kyllä. fiilistä, hei, täällä on, täällä on mun muisti, muistikirjassa, seuraavana lukee Jouko ja Lammas, <laughs> otetaan tuosta joku näistä, joku näistä, toi oli näistä legendaaristi, olisiko ollut Pärny, Pärnysä joku tämmöinen driftingi, olisiko Pärny. Netsin ollut? Joo, Pärin auto 24 ringillä. Joo. Se on varmaan ainoa kertaa, kun sinne on päästetty driftaamaan ja sitten ei ollutkaan. Ehkä kaksi sitä ennen kertaa. ollut, Niin, joku näitä veronomia, mutta sen jälkeen ei sitten ollut enää Joo. mitään. Joo, me käytiin siellä, siellä. Me oltiin vähän eri reissuilla, mutta totta kai aina ollaan samalla reissulla kuitenkin sitten pelipaikalla. Mä olin yli Knuttilla, Tuomaksen bussilla lähettiin. Ja... Niin, kyllä se yleensä sama laiva osuu kuitenkin kaikille, niin siellä tavataan hmm. sitten aurinkokannella. Aurinko, vitsi, pitä, hei pitäisi kyllä kesällä pitä, pitä. Lähteä, lähteä autolla. <laughs> kyllä, Pääs, Pääsisi sinne aurinkokannelle, koska siellä suomalaiset kyllä. aloitti aina reissut silloin, kun Joo. sanotaan, että ei me ihan aina olla lennetty, mutta se, se on nykyään halve palenta. Joo, semmoisia just muistan, että ostaa sen lonkerolaatikon sinne Riikaan mennessäkin, ostat sitä laivalta ja aloittelet se siinä, niin se on Riikassa tyhjä. Sen, kun... Kyllä, okay, kyllä. Oikein nuoleskelee. <laughs> Oikein okay, nuoleskelee. Nuoleskelee ne. Jos se oli Netsi-kilpailu niin, pär, pärnussa ja, ja, ja Tompan saati kanssa saatiin yli kanssa idea että lähdetään bussilla ja kyseltiin vähän porukkaa ja, ja, ja. no reissu alkoi sillä lailla, että, että, että en nyt muista ihan tarkkaan ketä oli, oli varmaan Salmela Mikko ja muita Tompan, Tompan mekaanikkoja oli mukana mutta joukoja, joukoja kosti, ei kun joukoja, Oi vitsi, muistaaksä sen joukon kaveri, mikä asuu nykyään Etelä-Suomessa? Aina oli joukon mukana. Ää, niin tää joo, joo, Oi joo. Vitsi, Muistan mulla on miehiä, naamat, joo, sama. Joo, kaikki, kaikki, on mielessä. No kuitenkin, Jouko, hyvä ystävä oli sinne. Joukohan on perisuomalainen mies. En sano perussuomalainen, <coughs> vaan perisuomalainen <coughs> mies. Niin Kyllä. Jouko hyppää sitten pussin kyytiin ja, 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 korillinen oli, oli tota, Leijona vai suomalainen? Se, se yleensä on leijonaa väittäisin. Leijona, joo. Mä ja korillinen. Korillinen. Mä kysyn, että minkä takia? No sen takia, että kun ei tiedä, että jos se virolainen leijona ei ole leijonaa, no, niin. Niin, niin se oli se oli suomalaista leijonaa Kyllä. korillinen. Niin, niin hyppäs siihen ja alettiin siinä tiputtelemaan sitten pikkuhiljaa ja... Olisiko ollut niin, että sillä reissulla oli Jukka ja Heidi mukana, että, että, että laitettiin, ainakin kotiapäin ollaan pari kertaa laitettu kilpisen Jukka ajamaan. Ja kun niin, niin. Jukka on kuitenkin sellainen aika rauhallinen sopannottaja, raitaa ottaa pelkästään ja rauhassa, niin, niin Jukalle sitä aina, aina joskus iski kuskin, kuskin nakkeja. Mutta lähdettiin tosiaan sinne ja, ja, ja siinä oli joku leirintäalue ja justiin tuli muistikuva, että, että siellä oli sauna ja joukoja. Joo. Joo, Ei olla kerrottu joukon sukunimeä. Ei olla, ei ei, ei olla. Ei. Ei, ei Pidetään se, Pidetään se sal, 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 salassa. Niin, niin jouko ja sitten löydettiin Lammas. Joo, sä jouko on keksitty nimi. Niin, voi olla, voi olla, että tämä on salanimi, <laughs> ei tiedä koskaan. Niin, Mutta käytetään sanaa jouko tai nimeä jouko. Niin, mä muistan, kun silloin oli vippipassikin kaulassa. Se oli punainen Joo. vippipassi. Joo. Ja, ja, ja se oli ihan sellainen kesylammas. Se hengäili meidän <laughs> kanssa siinä. ja. Ja, ja ei sille nyt kukaan mitään pahaa tehnyt, ei, ettei ei. sille juotettu alkoholia eikä mitään, mutta, mutta, kyllä mä nauroin, kun se oli joukon sylissä ja se passi <laughs> oli kaulassa <laughs> ja siellä. Lampailla että... Joo. Ja siinä. S sit, no, pak pakko se aina kertoa, että ei nämä, reissut ole aina sellaisia, sellaisia tota niin, ehkä järkeviä, tai mm. ei aina, aina mekään ei käyttäydytä hyviä ja hävettää vielä jälkikäteen, mutta se oli aika karu, kun siellä varikolla ei ollut oikein niitä vessoja. Niin, ja tompa, tompa, bussissa otettiin soppaa, okei okay, se oli aika siellä sivussa, mutta käytiin, käytiin, sitten kusella aina bussin takana, mutta eihän me siellä pimeällä varikolla huomattu, että, että mihkäpä se kaartaa se varikko. Ja aamulla kun herätään, kun se kaikki, siellä on jonkun verran käyty, niin se kaikki oli tullut sitä bussia alia siihen etupuolelle. Oi, jo, jo, jo. ei ollut ollut kuuma päivä että niin, se niin. ei ollut kuivunut niin joo se, se hävetti mutta sittenhän siellä oli tota, siellä oli perjantaina paraati taas netseissä oli useasti ja virossa näitä paraateja Kyllä, niin. ei suomalaisille sitten mistä siellä ei oikein saanut takseja ja ei mitään saanut ja sitten mietitään että kuka ajaa sitten tota tompan bussilla että kun se oli ainut mikä, mikä ei ollut missään varikolla että niin kuin, ei ollut telttoja, ei ollut mitään. Että, et joo. Vie, vielä. Niin joo, mehän ajettiin, kun mentiin Tallinna, niin Super alkoi ajo kaikki. Niin tästä, jo kaikki. Ja siihen asti kaikki sanoi, että meillä on kilpailtu mukana. Ei joo, että kukaan ei uskonut sitä. sitten, kun alettiin lappaamaan sinne sitä lonkeroa takatilla, että teillä ei ole oikeasti auto on mukana tässä te reissussa. Niin, ja. <laughs> niin Niin, No, Palosen Marko, pihlavan mekaanikko. Oli joskus töissä ajanut jotain kuorma-autoa. Niin, niin. Ja, ja se oli sitten, olisiko ollut niin pihlava haajo silloin Netsejäkin. Niin ne olisiko ollut niin, että ne oli ajas, niin ei Palonen sitten ole luottanut soppaa. Ja. No siitä sitten suomalainen ryhmärämä, 25 henkeä siihen tompan Volvoon ja Palonen kuskiksi. Ja. Kyllä mä en ole nähnyt tompaa koskaan, että sitä pelottaa niin lujaa, niin. kun Palonen lähtee painamaan ja. pärnuun. Ja. No se oli niitä aikoja myös, kun joku sitten sanoi, että siinä tulee sehän pieni silta. Että joo. älkää menkö sen yli, että et, siinä on painorajoitus. No ei ollut navigaattori, ei ollut mitään niin, Mikä pieni ollut, silta, joo. ei kun vaan perään vaan ja, ja, ja lähdettiin perään sitten ja eka silta tuli, no ei taho 25 tonnia, mitä ne höpötti, että, että niin, tästä niin. vaan yli niin, että heilahtaa. Ajellaan letkassa ja mä muistan, tuli siinä sitten sellainenkin kohta, kun oikealle kaartuva kurvi ja palon ei ollut ajanut tuollaisella bussilla koskaan, että kuinka paljon sellainen oiko, niin, joo. niin, niin kuin se takarengas nousee siihen kantarille ja kuitenkin kantarista kaiteen se on niin kuin joku sentti. Niin. Niin, mutta... Ja jälkeenpäin ollaan katsottu sitä niin siihen tuli kylkeen pienin armo. mutta sellainen oikein vaan hipasu. Kyllä, kyllä. Ja, ja, ei mitään, ajettiin sitten vielä vähän pidemmälle, ja en muista, joku kahdeksan tonnin silta ehkä, tai joku tällainen niin kuin todella pieni, että joo. Niin, niin, no, mitä teet siinä, kuski on mikä on, ja ei ole ajellut tuollaisella paljon, että laita se peruuttelemaan, niin siitä tulee kaos. Joo. Ja aja vaan, vaan, ja, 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 ja... ja sinne jonnekin Pärnuun keskusta, keskuskadulle sitten pysäköitiin. Ja... Joo, sielläkin jossain on, joo. Sie sielläkin Joitakin piti lähteä titibaariin. No, varmasti, varmasti sielläkin. Sie sielläkin titibaari, mutta mä muistan, mä jäin varikolle. Pakko sanoa, että mä en ole koskaan kyllä löytänyt, löytänyt tissibaari. Kyllä, kyllä. Kokematta on semmoinen vielä. Voi, voi, et voi poistaa paketlissiltä sitä. En, en. Pitää, pitää, pitää käydä. Mä oon, käynyt vaan titibaarissa tota, Baasassa. Ei, joo, hei, joo ollut. Oli Vaasassa oli aikoina, mutta noilla reissulla en muista, että olisi ollut, mutta aikoinaan olin Balaton järvellä joskus 11-12-vuotiaana uh -huh. tuttava perheen kanssa ja sitten mä ajateltiin, että siinä on joku baari, mikä joku kutsui meidät, joku äijä. ja si sitten kun siihen tuli, sitten siellä oli tankoja, me ollaan joku, tiedätkö, jo 11-12-vuotiaita, 13 Jukan kanssa. Terveiset vaan Jukalle, jos kuuntelee. Niin, niin, nuoret pojat. Ja sitten kun siihen tuli vähän tanssimaan joku. Nyt on, nyt on meille vähän väärä paikka. Että me, mehän, siitä, mehän siitä sitten lähdettiin. Joku äijä kutsunut no, Se oli joku, joku kadulta perinteinen niin, sisäheittäjä. Sisäheittäjä heitti meidät sisälle. Niin, niin, niin se, oli, se oli siinä. Tuosta navigaattorista tuli mieleen, että... että Aikoinaan, kun mentiin Tompan kanssa tuonne tonne Bikernieki, niin sehän on suoraa tietä. Juu. Ja sitten Salmelan Mikko muisti, että siinä on iso piippu. <laughs> siinä on jossain iso piippu ja sitten vasemmalle. Seuraavana vuonna se piippu oli purettu. Niin, Tuli niin. muuten se ongelma. Ei ollut navigaattoria, mutta ei ollut piippua. Mikko oli jostain muistanut, että tonne kun mennään ja iso piippu on siellä, niin sinne suuntaan joo, pitää kyllä, mennä. varmasti joo, muistaa tällaista, jos mä merkeistä. Kyllä, kyllä. Kyllä. Mitäs si No mä en ole ollut sitten itse asiassa hirveästi reissuissa, kun aloitin 16 ajamaan, niin, niin, mulla on ollut siinä pari välivuotta. Onko sun muistikirjassa mitään reissua siitä? Vai samalla kaavallahan noi nyt meni aina melkeinpä noin noi reissut? Niin, kyllä ne on kaiken näköisesti käyty siinä kuitenkin katsomassa tuota, siinä, siinäkin kohtaa vielä. Tietysti sen matchan sai aikoina aikoinaan ajoa varmaan 2016, mm. niin sitten tietysti rahoja sen ajaminen, mutta... Oliko se, ol... ihan paljon, se sillä rx 8 Ei, sillä ei koska... ikinä vieläkään käyty ulkomailla. Joo. No tuolla kysymyksissä sulta kysytään siitä, kyllä, ei, kyllä. niin, saat vastata siihen, mutta... Et monet Mut suomais... on tullut käytyä tuota, erilaisilla ryhmillä. Hei, Pär kysyi kysymyksessä, että, okay. että 2015, että millainen oli se oli varmaan Ai, On muuten, on hyvä. Onko hyvä? <laughs> on, hyvä tarina on siitäkin, joo. Voi vitsi, tämä on vähän... Jätetäänkö sinne kysymyskohtaan vielä? Voit sä sano, no. sano, nyt niin, niin, vaan. Siinä, siinä, oli kuitenkin sillä, että sinne lähdettiin mustan savun kanssa ja ne oli Pär Sandvikin, jossain kohtaa sitä ottanut kyytiin ja mä taisin mennä Naantalin satamaan ja Meitä oli aika pieni porukka siinä kuitenkin vaan. Sitten siinä, siinä kaiken näköistä. Siinä otettiin mun renkaat ja vanteekin mukaan ja kaikkea tällaista. Ja sitten ni, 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 niitä kun laitettiin ekan kerran alle, niin Teemulla meni kukin poikki, kun ne vanteen hinkas jarruletkuihin. Se veti sinne Pariisin kurviin. Ajattelin, että nyt vedetään käsijärjestä. Eikä ollut käsijärjestä. Oi, Kaiken käymään ja kaiken näköistä muuta. Sitten oli se Tota, lähtöpäivän aamu poispäin, niin siinä oli hieman epäselvää, että onko kaikilla enää ajokortti. Ja sitten onko kaikilla niin kuin molemmissa silmissä niin kuin näkö. <tosilta> ja, <tosilta> ja, sitten meni sanoa, että mulla on muuten kyllä toi ekkokortti Niin se oli sitten mun Ja mä olen ajanut siis niin varmaan armeija ja saanut jotain kuorma-autoa. sitten joo, kyllä mä täältä Mantorpista yhteen tuonne Käpälsaariin päästelen. Niin pikkuinen, se on tietysti iso Tähän se on vaan päästelen, mutta siinä loppupäästä vähän täytyy jo katsella, että mitä tapahtuu. Mulle tuli se kuskiroolikin tämmöisellä paluumatkalla. Mullekin on tullut kuskirooli. Aikoinaan jotain elettiin kanssa niitä 13-14 vuosia, niin, niin Kosuse Kosu se Harri meni ajamaan sinne kaunasi, joo. sinne koripallostadionille, sinne sisälle. Niin mä sitten siinä laskeskin, että no ei, mä voisin lähteä. lähteä. Ja painoin sitten Harrille viestiä, että joo, hyppää bussin kyytiin. Ja mä ajelin sitten itse Helsingin satamaan ja hyppäsin Kosusen kyytiin siitä. Ja No ei siinä mitään, päästiin sitten laivaan, niin laivalla Harri ilmoitti, että sä ajat sitten kaunasi. No en mä ollut ajanut, mä olin ajanut työkseen silloin, ehkä jo, jo kuorma-auto, jo iso auto, joo. Mutta en ollut ajanut koskaan bussia, niin, niin. en ollut koskaan ajanut Tallinnan keskusta siitä vaan se kosu sen vuoden 83 vai 73 bussi alle ja lähde painamaan siitä. Sitten meitä oli kaksi kuskia onneksi siinä, niin nyt. Niin, niin. Painettiin ko kohti Kaunasta, niin oli se kanssa, silloin oli just alkanut lumet sula, mutta oli sellaisia penkkoja. Ja, ja, ja tosi pimeetä ja märkää, iltalaivalla tultu yli ja yötä myöten lähdettiin painamaan Kaunasin. Voi veljet, kyllä siinä oppi sitten ajamaan. Niin, niin. Kosu se silloinen naisystävä vaimo navigoi siinä ja, ja, ja sitten joku kauhan sen veljeksistä oli munkaan kakkoskuskina, niin Kyllä mullekin toi niinku kuskinnakki on pamahtanut ja, ja, ja ihan kylmiltä, että ei saanut opetella missään edes mitään vaihteiden käyttöä eikä mitään, vaan laivasta mä lähdin työntämään. Joo, kyllä. Sitten voi kysyä just niinku, että on tämmöisiä on ollut jotain kuskina kuitenkin jostain riikastellaan bussilla, niin, että millä ne on jaksanut niitä, kun mekin on pelottu jotain valepaska niin valepaskahousua koko reissu. Joo. Niin kyllä Mustosen ja <laughs> Tompaan ja Kiurun että ketä kaikkea se on ikinä Ja sitten vielä laivamatkakin samaa touhua vaan ja <laughs> pelataan korttia sen verran lattioita. Joo, joo. Ei, ei, ei nykyään, ei nykyään. Ei, hetkää toi lentäminen on vaan kivaa nykyään. Onne noi kotimatkat, onne noi kotimatkat. Kyllä ne on niin pitkiä sitten laivat ja kaikki, jos, jos lähtee sieltä, sieltä Tomo-hotellin parkkipaikalta työntämään. Kyllä. Niin kuin yksi ystäväni Kokkolasta aikoinaan muistan. Tässähän voidaan kertoa muidenkin tarinoita. Niin mutta voidaan. <laughs> että junan alle, niin, niin, niin yst, sanotaan, että ystäväni Kokkolasta niin, niin, oli, oli lähtenyt aikoinaan vähän käymään, käymään kylillä veljensä kanssa ja, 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 ja sitten sellainen toinen ystävä Kokkolasta odotteli siinä sprinteri käynnissä ja, ja, ja tätä, tätä, toista herraa ei saatu millään kiinni. Ei millään kiinni. Ja sitten ne vaan laski minuutteja, että koska pitää jättää, kun se oli tyyliin päivälaiva, niin. niin kuin alkupäivälaiva, Joo. joku 13.30 laiva. Ja. Pojat oli sitten pikkusen pitäen vettänyt aamuun asti siellä. Ja. No siinä vaiheessa, kun kytkin nousi sprinteristä, niin taksikaarto pihaa ja, ja, ja just kerkesystävä ystäväni kyytiin. Mutta kyllä siinä palaute annettiin siinä parkkipaikalla, ei kiltisti pyydetty menemään sinne sprinterin <laughs> kyytiin, kun. Se oli jotenkin niin, että hotellihuoneen avain on jätetty respaan, että jos se tulee, niin sanoit, että me lähdettiin, että niin, hoitaa niin. kotiin, mutta, mutta oli, oli hoitanut kuitenkin itsensä sinne. Joo. Monestihan näihin surullisen kuuluisa alkoholi liittyy. Harvemmin niin. sitten on selvinpäin tullut mitään joo, tarinoita. Mitään, joo, legendaarista ainakaan. <laughs> Kyllä siinä on kaikenlaista ehditty, näkee autojuttuja. Kaikkea nähty ja koettu. aikoinaan, kun just virasto tuli paljon käytä, että niin oli tekeillä silloin vasta, niin ne eli niillä itse siellä ja teki niitä ja näin. sitten tavallaan Suora riikissäkin käytiin mittailla ja kaikkea, että kun se on Supran etupäät ja muut, tehdään siihenkin setti. mun piti sitten olla se eka testaaja, mutta sitten ne löysi semmoisen kuin Fredrikin Norjasta, mikä otti sen ekan setin. Ai, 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 ai. Se meni Fredrikille jo silloin. Voi perhana, perhana. Hei, tänä vuonna ollaan käyty pari reissua. Käytiin Latviassa, Käytiin Latviassa katsois kisaa. Joo. Mitäs tota, vähän eri aika, mä menin päivää ennemmin sinne, sä tulit, sä tulit sit sinin kanssa myöhemmin. Ja, ja, ja. Nehän on hauskoja reissuja. Hauskoja reissuja. Vettä sato kaatamalla sunnuntaina, nyt kun me oltiin saatu ne lentoliput Joo. buljattua oikeiksi, niin mutta siihenkin löydettiin ne ratkaisu sitten kuitenkin, kun lähdettiin vähän miettimään, että kai se joku telkkarista näyttää sporttipaarisakin, ja soiteltiin niitä sinne läpi. Kyllä, kyllä, löytyy. Löytyy. Ei ollut muut kattomassa brittikkiä kuin me siinä sporttipaarissa. Ei, ei. Se oli tota, mehän kyllä laitettiin joka paikka, että tulkaa katsomaan. Kyllä, ja, kyllä. Ja, ja, mutta suomalaiset oli sen verran kovia, että ne meni kolme kakkosen, ne meni katsomaan sinne vesisateeseen. Joo. Ja, ja mutta sitten loppu sade, niin päästiin top 16 katsomaan. Kyllä, ja baari se formula Niilo tykkäsi oikein, että kun saatiin se melu että he kaikista telkkarissa katsoa formuloita. <hämmöntä> niin joo, joo, kun meille oli luvattu, että saatte katsoa. <hmmöntä> niin. Sitten alkoi formulaat jo samaan aikaan, ja sitten oli, muut oli tullut vain niitä formuloita, Joo, <hmmöntä> kyllä se monesti noilla reissuillakin auttaa se, kun kysyy ja pyytää. Niin, niin, joo. niin aina, aina onnistuu kyllä. Boltillahan me ollaan ajeltu tuolla Latviassa ja Puolassa, mä olin merkannut tuohon ylös, niin, niin kun sä mm. sanoit niistä vikavaloista, Joo. Niin, niin mutta kyllä niin se on kaiken maailman alusta ongelmiakin ollut. On, on, ja sitten just niin tämä Bolttihomma, niin siellä mä oon aikoinaan lähtenyt Bolttikyyteihin sillä, että poistoissa pikerniä, ketä on sanoi, että älkää nyt tähän taksiakaan, että tämmöinen Bolt-sovellus on täällä, ja sitten se on lähtenyt niinku siitä jo vuosia. Joo, juu. Joo. Niin. Joo, ne, on välillä, ne on välillä mielenkiintoisia. On hyviä vehkeitä sekin, kun nyt mentiin viimeksi puolessa seitsemän henkeä, otetaan iso, eikö se, se on mutta muuten Uberia, otetaan nyt iso Uberia. Joo, iso Sit Uberia. Siihen tulee, mikä se oli toi? C4, Grand niin, Picasso. Niin, se oli ainoa, mitä se ymmärsi meidän jutuista, se kuski uutaa vaan, että Grand Picasso, kun Joo. puhutaan vaan Citroen Picasso. Mä, mä taisin kuvata jotain, jotain. Se, se löytyi YouTubesta itse asiassa se reissuvlogi, niin kuvata siinä ja, ja sanon, että, että ollaan Citroen C4 Picassolla. Ja kuski vierestä sanoi, Grand Picasso. Ja. <laughs> ja mentiin just kaikki sivutiet vaan, ei menty sinne moottoritie kautta, että oltaisiin päästy vähän nopeammin vaan. Ei varmaan 60 missään kautta. Ei, ei. Ja oli perätontis. Kyllä, kyllä. Ja ta tultiin sitten oliko se Prius Plusalla, mutta sillä Prius. vedettiin koko matka. Et se ja täys. tultiin, <lülä> tultiin kyllä sieltä löytyy niinku erilaisia kuskeja. Joo, jo, että ei tämä ollutkaan tunnireissu tänne modellinen tokentelle, vaan kun tultiin vaan. Me oltiin... Joo, me oltiin päivän ennemmin Veeran kanssa, niin me tultiin, minä Sairon Tuukka ja Veera tultiin sieltä, sieltä tota Traikkihallilta, niin keskustaa. Niin se, me löydettiin sellainen kuski, mikä ei, va se vaihto aina ennen 1800 rinkiä. Se meni aivan niin kuin, mä kysynkin siltä, some turbo problem? Mut se ei vastannut mitään. <laughs> niin, niin. Ajo aina alle 1800 rinkiä. <laughs> meni eteenpäin ja mä, ei, tästä ei tule yhtään mitään. Sitten vielä lopu, lopuksi vielä pyysi, että hei, voitteko te antaa hänelle viisi tähteä, kun, kun täällä on sillä lailla, sillä lailla että että bolttikuskeja laitetaan pois, jos ei niillä ole hyvät arvostelut. Joo, koko ajan tulossa tulee niille, juu, enemmän joo, joo, ja koko ajan on lisää tulossa kuskeja, että et, et voidaan, voidaan laittaa pois. Niin. Mä sanoinkin verran, että ihan varmana laitat viisi. Mä en ole nauranut taksissa <tos> niin <coughs> paljon, kun me Saironkaan heitettiin läppää siinä <tos> ja, <tos> ja pohdittiin sitä, että onko siinä ongelma vai mikä. Ja Tuukka sieltä edestä huuteli kierroksia, että mikä oli vaihtoväli nyt <coughs> Kyllä, kyllä, niitä on kaikenlaisia, mutta, mutta, joo, ne on, ne on hyviä ja helppoja halpoja. Joo, ja taksikuskeja on niin monenlaisia, että kyllä taksillakin on ajeltu jossain, niin kuin Elmiässä lähdetty Junkerping, ja siitä, niin siinäkin on jokin paraati on ollut sitä aina kruisinkin hässäkkä, niin sinne väliin taksilla, niin se on laittanut ikkunat auki ja musat soimaan, tai se sielläkin. <laughs> Löytyy, ja tuolla Mennään. Puolassa mä oon jolla siellä oli sikana priuksia, joo. Varsovassa. joo. Mä ajattelin Varsovassa sellaisella. Siellä oli jotain pientä sinistä diskovaloa ja takapenkillä oli sellainen joku lampaan talja tai jotakin. Ja. Kyllä, kyllä. Et ky, kyllä. niitä kaikenlaisia, mutta, mutta joo, sellaisena tietenkin halutaan myöskin vinkkinä sanoa, että varsinkin Bikerniekissä ja myös muissa, niin Älkää ottako niitä takseja siitä, mikä siinä on siinä portilla. Joo. Jos ette te ole rahamiehiä tai niin. sanotaan näin Savoon terveiset <laughs> rahanaisia, <laughs> jo. Jos, jo, jos, et, jos et omista isäsi kanssa purkufirmaa, <laughs> niin älä ota sellaista. Koska Joo. Se, oli, se oli, kun mä hyppäsin siihen taksiin ja mä toki ilmoitin siinä, että mä en, mä en maksa tästä, että mä tiedän, että tää on kallis reissu. Niin, niin se oli 60 euroa. Ja sama aikaa te tulitte perässä Boltilla tyyli 12 euroa. Joo, kyllä. Et, et, kyllä, ne, kyl ne, ottaa, mutta ei tarvinnut sen kuskin sitten tota, tehdä varmaan sinä iltana enää töitä, kun se otti meiltä vähän rahaa. Niin. Kyllä. Tai mun joo. parilta ystävältä, tai no yhdeltä ystävältä loppujen lopuksi. Joo, ja siinä on niin paljon suomalaisia noissa pikerniäkin jälkeenkin siinä, että sitten vaan menee muiden Suomen puolueista, niin sinne vaan kyytiin. Ja, ja mihin ottamme se syömään? No mä kyllä syömään. Ja sitten jos oli haveria näiden porukan kyydissä, mentikin yhtäkkiä kebabille <laughs> joku Joo, joo. Ja, ja tota, Lat Latviassa me löydettiin, löydettiin Nielsenin mekaanikkoja, vai oliko ne jotain niin, jo, tai, jo, tai niin, mitä jotain, ne, Niin, joo, tämä niin, oli ne, ne, laitettiin, eikö me laitettu ne, siinä oli jotain suomalaisia löydettiin kanssa. Niin johki, johki, kyytiin me dumpattiin ne sitten kanssa. Kun meitä oli, meitä oli, sama, niin kuin oma, oma taksillinen oli silloin, niin Joo. Niin, niin, mutta drifting mutta oli... yhdisti silloin. Hei, niin, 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 niin olikin. oli siinä ja raikkeen. Joo, niin joo, heitetään Randalu-veneen niin. junan alle. Niin, randalu Oliver löytyi. Se oli mennyt portille, ei ollut päässyt siitä, sitten se joutui kiertämään ja se tuli siihen meidän kohdalle. Mä oh, että heitä meidät tonne. Että, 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 miten se meni? Se meni niin, että, että se oli menossa keskustaan, niin mutta sitten kun me kysyttiin, että voidaanko me tulla keskustaan kyydissä, että kun on vaikea saada taksi, että ei kun en mä mene, en niin, mä keskustaan, että mä menen takaisin varikolla Loppujen lopuksi se lähti jonnekin niin lä keskustaan lähti, joo. ja jätti meijät niin. sinne vesisateeseen. <laughs> Oliver, what the fuck? <laughs> jätti, jätti meidät siihen, mutta toki en tiedä menikö johonkin lähelle sitten vaan käymään, niin, niin, ei, ei välttämättä ihan keskustaan mennyt, mutta... Se virolainen ei ollut meille kiltti. ei. ei. No vei se meidät vesi. Olisi ollut muuten aika pitkä kävellä siinä no, Olisi, olisi, olis. Mutta kai sitten joku löytyi kuitenkin jostain. Saatimme sitten siihen joku, joku boltti loppujen lopuksi. No hei, Puolassa oltiin sitten. Niin, saatiin saati niin. idea, että lähdetään Puolaan. Joo, ja siinä joo, saatiin idea ja oltiin lähes ja sitten siinä vaan selailtua tuli viestä verkkokauppaa, että minkälaista hommaa, mutta mitäs, mikäs tämä on täällä tämä VIP-homma, että mitäs tämmöinen, ja lähdetään sähköpostia sinne, olikin, oltiinko tyyli samana päivänä jo lähes, että mitäs tämä muuten maksaa. Sieltähän ne sitten vastaa, että tätä verran se maksaa, ja tänne vaan. Joo, joo, ne, ne sanoo, että täällä on, tääl on tää. mehän ekana luultiin, että se oli se 24 kertaa se summa. Niin, niin, jo, niin, kun... niin että se maksaa Mut... oikein niin, Paljon. että pitää ottaa se 24 henkeä, mutta sitten me saatiin kahdeksalle niin, henkeä. Niin, se oli niin kuin, joo, kahdeksan vai 24 henkeä loossa ja oli siellä niin kuin, että... Joo, ja, ja, no ei siinä mitään sitten mietittiin, että no kerranko täällä oli. Nimenomaan. Ja pakko sanoa niiden perjantaisten penkkien jälkeen ja niin. siinä kusella ravaamisessa, niin, niin, kyllä mä siitä pari satkuu maksan koska joo. vaan, että... Ja sitten kuitenkin se tavallaan sisälsi lipu vielä loppuun myytyyn tapahtumaan, että jos se ei olisi lippu ollut, niin se olisi kuitenkin saanut sitä kautta, se olisi, mm. mistä olisi siellä loos. Oli saanut. Loossissa oli tota, siellä oli alkupaloja. Tiesitkö sä missään välissä, mitä sä syöt? Niissä alkupaloissa. Kalaa. Kalan tunnistit, mikä oli kalaa. <laughs> Sitten oli... jossain oli joku lihanpalainen. Ja päälle. kyllä se varmaan se kertokin, mutta kun hän ei ollut ihan täysin englanninkielinen, niin ei ollut hänkään niin vaan kertoi, että ruokaa on tässä. Joo, joo. Ja pyytäkää mitä vaan, mitä tarvitset, niin hän tuo. Kyllä, kyllä. Tuo, tuolla se niinku... eli jokaisella Loossilla oli oma palvelija. Joo. Saaks nykyään sanoa? Joo, no kai niin, se on. Niin, mikä mä olen se, se on? se palvelija, Joo, niin. On se tarjoilija palvelija. Niin. niin. No kyllähän se palvelijaksi enemmän sanotaan kuin tarjoilijaksi, kun Yli Eero alkaa kysymään Black Thing. Niin, enää se oli monta keksimässä, että miten selität, joka ei puhu englantia, että mikä on nippuside. Niin, kyllä. <laughs> Mutta kyllä, sitten saatiin nippusiteitakin tuotuna, siihen saatiin Suomen liput ja Orjan Nilsenin liput roikkumaan sinne. Ylös, ylös kyllä. ja... Kiitoksia Lavilan kuvaajapariskunnalle, joka toi sitten meille lipun. Niin, Suomen lippunkin toi siihen Joo, vielä, joo. joo meillä, oli, meillä oli parikin Suomen lippu siinä. Ja, ja, ja meillä oli siinä lauantaina hyvä porukka. Minä, sinä, Veera, Sini, Antti, Dennis, Miika, Perttu. Perttu ja sitten saatiin vielä Suomen demekki Sebastian Jansson Niin, Niin, ja pyörähtää siinä kyllä. Niin, tai aika paljonkin hengaili meidän niin. kanssa, kun siinä pari lossia sivuun päin oli niin kuin viipi, viipi, mm. Tai niin vippi. Niin, niin joo, siinä keskemmällä stadion. Niin, niin siellä. Siellä, siellä oli kolme niin tylsää. Siellä ei ollut juomatarjoilu, ei aloitettu kuin joskus neljän jälkeen niin, vasta. Niin, kun sitten sä sait mennä sinne kuitenkin kahelta. Niin, juu, ja tuollahan se oli niinku hait vaan, niin sait kaljaa. Ja Miksi ei ne hakenut siitä käytävältä no, sitä kaljaa sinne? Niin, se saattaa olla se, että ne ei halunnut itse kävellä. Olisikin, meilläkinhän sen alkoi se tuomaan se palvelu vielä, kun sanoit, että olutta, niin sekin piti hakea. Mutta se... me hautettiin ihan viimeisen tunnin aikana tyyliin sitä. Eihän me monta kertaa. Ei. Mulla on ainakin sellainen muistikuva, että melkein aina kun kävi kusella, niin kävi itse hakemaan Niin, stope. kyllä, joo. Ja sitten just, kun sinne niitä vodka-pulloja alkoi pyytää siltä naisilta siihen, niin meni enemmän siihen sekin homma hinnasta voidaan sanoa, että vodka-pullo No, kyllä siitä ne yli kymppi, joutui maksamaan puolesta. No maa, <laughs> mutta makso, mut, mut 0,7 viinapullo, niin olisiko ollut parikymppiä. Alle 30 niin, euroa kuitenkin. Joo. joo tilitiedosta löytyisi, mutta sanotaan, että jos, jos saat 0,7 vodka-pullo alle 30 euroa. Joo. Ja Landringit oli ilmaiset. Joo. Viini oli ilmasta. Joo. Kalja oli ilmasta. Niin tai sisältö siihen, niin kuin siellä on siihen tämä, mutta kuitenkin. Niin, Joo, niin, niin. joo, joo, ei, ei silleen ilmasta, niin. mutta, mutta, kuitenkin, kuitenkin niin, tota, ja niin, no viini oli, sitä, ja sitten me saatiin sitä Red Bullia. Ekana niin, ei et, ollut Red Bullia, joo. pyydettiin, että energiajuoma ei joo. Sitten mä... sit se lähti selvittelemään taas näin. Ja, ja se kävi kerran selvittelemään, se ei ollut, ei ja sitten se uudestaan, että kyllä nyt jossain, mä, pääyhteistyökumppani tälle tapahtumalle, eikä mistään Red Bullia joo, ja sitten siellä oli jännä, kun siinä oli tietysti telkkarikin siellä loosissa, että pystyi katsoa siellä, että ei tarvi näin, niin se oli puolenkielisellä selostuksella, ja sitä ei saanut vaihdettua mistään. Joo, niin se, se, että, niin se oli jännä, kun se tuli se Red Bull TV-lähetys, oli puoleksi suoraan, että siinä ei ollut niin niitä alkuperäisiä, siinä oli joku. Mm, joo, mutta siellä oli kiva, ja oli oh niin. isot nahkajakkarat. Joo, ja sitten jos niin sit pääsi siinä kuitenkin, siinä oli vieressä, oli sitä vahingossa Pietarin porukkaa siinä isostikin. Ja... Joo, siinä oli Piotrin vaimo ja isä. Ja ainakin oletettu isä. Vaimo oli. oli. Tästä oli myös, just siitä isästä, hän oli myös Mikon mielipide. Oli Mi Mikon, Mikon mielipide niin, ja Pertun mielipide ja kaikkien mielipide. Mutta hauskempi vanha herra siinä kertoi tarinoita. Joo, joo, joo ja, ja Piotrin poika, joo, se, se meillä on fakta. Hän sanoi joo. ainakin olevansa, että kyllä. me luotetaan siihen, että se oli... Joo se oli Viitsekin poika ja, ja, ja iso vanhemmat oli viereisessä lossissa sitten. Joo, kyllä, siinä oli. Siellä, siellä oltiin, oltiin hyvässä porukassa. Joo, ja se just, niiltä sitten saatiin Budmatin hanskaa ja muuta siinä heilutteltavaksi aina välillä ja lippua. Ja... Joo, ne, se oli jännä, kun se poika aina kun tuli Viitsekki, niin toi niitä Puolan lippuja joo. niille ja heilutteli. Ja sitten meillä alkoi olla niin tiukka mestaruuskamppailu, niin, niin välillä mekin heilutettiin Puolan lippua <laughs> siellä. <laughs> joo, ja just sillä ei siinä kohtaa, että vaan kun Pietari ja niin oltiin se vähän siinä. Ja... Joo, joo. Mutta todella niin kun, pakko sanoa, vielä, vieläkin tulee sellainen niin tosi lämmin mieli, kun me oltiin sitten siinä, sai olla, olla vielä tunnin sen jälkeen, ja, ja, me, me jäätiin siihen hengaamaan, niin, ja laitettiin se lossiovi kiinni, kun ei stadionilla mitään tapahtunut, joo. niin Kävivät vielä kädestä pitää niin kuin kiittämässä ja, ja toivottavassa niin kuin tervetulleeksi ensi vuoteen. Kyllä, kyllä. Et, et, ei eikä me ei nyt montaa sanaa heidänkaan vaihdu päivän ei. aikana, että et, et vähän niin enemmän se oli sitä hymyilyä ja, joo, ja, ja täl, tällaista, mutta kävi, kävi siinä kiittämässä isosti vielä. Että. Niin ja jopa sekin kävi, että meillä on ne liput myynyt, niin kiitteli siellä pitkin käytäviä. Siellä, niin joo. sekin oli kuitenkin ihan vaan kasuaalisesti pukeutunut kun haettiin liput, ja sitten se meni puku päälle, että joo. Me, ja me oltiin peruskesämiä. Pe, peruskesä, mullakin oli sortsi päällä joo, ja, ja panta, varu, paita. Niin silloin kun lähdettiin kiipeämään niitä niin. sinne Mene saa rulla portaat ylöspäin. Niin, niin, alkoi näkyä pukuherraa vaan. Ja, puolessa oli joku isompi sali, mihin varmasti olisi puku päällä päässyt kaikki, mutta meillä näytti vaan, että menkää sinne omaan vlogiin <laughs> päin vaan. <laughs> isompi bisneslausi, missä oli varmasti ne oli jatkopilet isommassa tilassa. Joo, Juu, siellä missä niin me käytiin sitten niitä ilmaisia soppia vetämässä, niin, niin, niin käytiin siellä. Ja pakko, pakko, sanoa näin, että, että tuollahan on tippauskulttuuri. Joo. Ja Dennis oli sitä mieltä, että hän hoitaa. Mä hän sanoin, että mä voin hoitaa kanssa ja Jeesa. Minä hoidan. Ja mikäköhän se on, se sano ruotsiksi. Niin, niin. Ja, ja me mentiin ulos ja Dennis jäi sen naisen kanssa sinne kahdestaan ja <coughs> vielä tänäkään päivänä me ei tiedetä, että paljonko Dennis tippas, niin, niin. Mutta sanotaan, että niin iloinen se nainen oli sitten siellä jatkoilla, kun tuli vastaan, <coughs> ja, kun no. hän oli vielä siellä töissä, että et, et epäile, että häntä tipattiin. Niin, niin. <coughs> Tai, tai sitten hänellä on tosi hieno palveluvaltios, mutta <laughs> mä epäilen, et, mulla on vahva epäily, että et 20 tai 50 euroa ei riitä, mitä Dennis Tippas Niin ja se, että se on siellä iso raha kuitenkin. Niin 50kin mm, on tosi kyllä. iso raha siellä, kyllä, kyllä. Hei, ollaan ero naure, na, naurettu, naurettukin ollaan, mutta ollaan tykitelty tunti 47 minuuttia tarinaa. Onko muistissa mitään tarinaa, minkä haluat vielä kertoa? ennen kuin mennään noihin kysymyksiin. No että sekin oli tavallaan se 2011 Vigerniäkillä, kun Netsistä tuli kolmoisvoitto kuitenkin suomalaisille, että oliko se Rintanen, Leinonen ja Mika Kivi oli silloin, Joo, ja Teemu oli Vitonen, niin, Aa, niin ja me oltiin se päivä just oltu siinä katoksessa siinä ulkokurvissa ja sitten kun kisa oli ohi, niin autot ajettiin siihen tietysti pääsuoralle ja yleensä siellä, niin mehän lähdettiin totta kai sinne vaan juokseen Suomen lipun kanssa pääsuoraan edes siinä. Ja yleisö hurras vaan hulluna sinne. Ennen muuta olisi yleisö päässä töö, vaan oltiin sieltä, hypättiin sitä katolta suoraan radalle ja mentiin siihen kikkaileen. Sellainen perus perusmeinikki. Kukaan ei laittanut vastaan. Ei, ei lailla. Mahtavaa, mahtavaa. Jätetään jotain tarinoita Joo, ensi kertaa. Kyllä. Ja meillähän tuossa tulee aina parin vuoden välein uusia tarinoita. Niin, tulee. Ja. Me lähdetään varma, varmasti lähdetään vähän latvia ja Puolaa. Joo, näitä tässä nyt on kaikki reissuja, reissuja tulee enemmän. Mennään kysymyksiin ja reissutarinoihin ja muihin. Joku sai laittaa reissutarinoita, mutta niitä ei, niitä ei ainakaan montaa tullut. Niin tota. Mutta saa kysyä, eli kaukonen kästi kanavalla YouTubessa löytyy jäsenyydet, niin ne, ketä on jäseniä siellä ja kysyy, niin ne kysytään aina, aina sata varmasti. Ja sitten myöskin, myöskin, välillä kysellä Instagramissa, että saada lisää täytettä tähän, tähän mikä tämä osio. Kyllä, kyllä. Niin mennään tota seuraavaan osion Haapamäki Reisin kysyy, muistaako Eero nukkuneensa 12 tuumasten kaiuttimien edessä? 12 tuumasen kaiuttimen edessä osoitteessa bla bla, mä en vitti no, sitä joo, sanoa. No ei se, siellä, siinä osoitteessa varmaan asu kukaan tällä hetkellä tä, tästä. Aa, Narintie 21. Niin, mutta joo, kyllä, joo, kyllä, joo, kyllä joskus on ollut samoissa. Henkan sisko on sama ikään kuin meikäläinen, niin ollaan oltu monet samat kotipileet ja muut, ja Henkkakin on vielä pyörähtänyt paikan päällä. No, maistuko Henkalle silloin? Heitetään vähän junalla. No ehkä se on, että on siinä saattanut nuolasta jostain. <laughs> nuolasta vähän se. <laughs> Menikö nuorempana viinaa illassa litra, kaksi vai kolme? Niin, mikä on nuorempana <laughs> määritelmä. Niin. Mutta kyllä sitä joskus on juotu jonkin verrankin, ainakin jo puheissa. Ystävämme komea mies, herrasmies, Anssi Alatalo no, kysyy. Niin. <laughs> Eikö se ollut hyvin sanottu? <laughs> Tiesit heti, kyllä, se ei ollut Ylöstalon Mikko. No, ei, mutta sitä sitä juuri että kun näillä sanoilla, niin siinä on oikeastaan yksi vaihtoehto, mutta että olisiko se kysynyt jotain, mutta se kysynyt. On, joo, kyllä, kyllä. No, kato nyt se Anssi kuva siellä oikealla, niin kyllä. Se, sehän on. Mies veistos. Mies veistos, todellakin. Rommia kolalla vai kola rommilla? No kyllä se varmaan niin kuin, rommia kolalla sitten kuitenkin aika lailla. Välillä sitä on otettu aika hurjakin määriä mukaan ja juotu kaikki. Kuka on Pohjois-Euroopan paras laulaja? No, tämä on vähän jäänyt mullekin mysteeristä. S... tiedän kysyjänkin, koska hän mainit, kertoi kysyneensä minulle mulle eilen. No mutta... hiipä... tietenkin, kyllä, <tiedänkin> kyllä. <tiedänkin>, kyllä, <tiedänkin> kyllä. mutta, sitä, että vastaus jäi kuitenkin hieman epäselväksi. Mä en lähtenyt tekemään, mitä tähän pitäisi vastata. Mutta. No sanotaan näin, että kun tämä jakso tulee, niin menkää kaukoinen 66 Instagrami katsomaan storista lauluesitys tältä. No niin, jos hän. Äh, tuli Leraa, itse siihen. Niin, niin mä, epä, mä epäilen, mä epäilen, kato, tota. Sehän oli tossa teidän keittiössä. Joo, niin, kyllä. Kun mies paino menemään Tammabiisiin. Joo, kauko meillä Kyllä, kyllä, se oli kova, se oli no. kova reissu. No sitten, Eero, meillä olisi ostaja sun Matsdalle, niin mitä se maksaisi? Se vähän riippuu, että mitä siihen kaikkea haluaa mukaan. Siinä on aika paljon kaikkea palikkaa mukaan, tai sitten jos ottaa pelkän auton. Niin. Mutta se autokin niin vielä kymmeniä tuhansia maksaa pelkästään mukaan. Otta. 30? No 30 no, voidaan ruveta katselemaan, että mitä siihen sitten kuuluu. No niin, ja auto saa vähän alle 30, jos pelkä auto. No sekin, että mitä siinä auto saa silloin kiinni. No niin, niin no on, Siinä se pyörii jossain 30 nurkissa kuitenkin. Jussille terveisiä. Täällä on, täällä on ostaja. Aivan ostaja olisi, niin, niin kysy Erkiltä kaikkea mahdollisimman noloa. No, en, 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 en minä nyt tiedä kaikkea mahdollisimman noloa. Niin, mikä se sitten on? Öö, rakas Siskoni niin kysy, pidätkö Kallen mätitahnasta? No, ja se huomaa, kun menee vaan käymään rakkaan, koska niin se on minua varten nostettu Kalle näin? No, viimeksi, viimeksi Kuopio kesänä niin heille yöpymään, niin se oli mulle Kalle tähän jääkaapissa koko ajan. Mä sen sitä nuolisin koko purkin pois viikonlopun aikana. Mitä sä on parempaa sä... oikeastaan ohka, kun jos jostain, oot ollut vähän ottamassa ja tuut kotiin ja pistät hapankorpun päälle sitä puolipurkkiakin vaikka ja siihen vähän juustoa päälle, niin on hyvä pikkusuolani. Niin... Sä, sä oot erikoinen kaveri, että sä nuolaset noita raitoja <laughs> ja, ja samaa, sa, samaa <laughs> <ja> sanaa sä <laughs> käytät, käytät kalli mätintahda <laughs> ja vetämisestä. <jaa>, <laughs> Su myötästä on sekin. Ä, kyllä, rakas siskonihan on siitä, siitä näköjään ihana ihminen, että hän ottaa, ottaa tällaisia toivomuksia vastaan, koska mulle mm -hmm. aina odottaa siellä niin Atrian saunapalvikinkku. Ja Minä ei kyllä. mitään ohuen ohutta, kun mä oon joskus sanonut, tai hän on nähnyt, kun mä laitan niitä ohuen ohuita niin perkeleesti <laughs> siihen päälle, niin mulle on aina paksu siivu ei ohuen ohuita. sen puolesta saisi se, enemmän olla ruotsissa kun siellä on näissä hotellissakin suoraan Kalle Mätitahana, vaan että painat leivän pääni. Niin joo, juu, kyllä, kyllä, ne saa otettua siitä. Mikä paras rant... Paljonko näitä? Nyt on näitä krokteileja tässä otettukaan. Mikä on paras Landrigi Jaloviinan kanssa? No kyllä muumilimppari on hyvä, tai varmaan ehkä paras, mutta sitten on toi Köyliön Sangria on kanssa hyvä. Sie eli, Köyliön eli kerros. se, siihen Fantaa, Jallu ja Fantaa, niin se on Aha. Köyliön Sangria. Semmoinen juoti itse asiassa nytkin Puolassa, Pamsella oli mukana Köyliön Sangria, se oli tuonut ne siis Suomesta molemmat. tai ainakin se Jallu, niin kuin vielä juotiin Black Mockin bussilla, että Köyliön Sangria ja näillä sanoilla juuri. Hei, muuten tota, jos Bamsse kuuntelee tai joku Bamsse kaveri niin haastakaa Bamsse tulemaan kaukolikästi vieraaksi kolmoskaudelle. Kyllä, kyllä. Ja taisin siinä peltolabussissa kysyä tuutkoja. Ehkä sanoikin, että totta kai saada Saadaan, saadaan kuunneltu aika paljon kaattebille ja Volvo-tarinoita. Tarinoita oli todella suosittu, kun oli putte Evertin jaksossa Kaikki rahat menee podcastissa, niin vieraana. Oltaisiko käyty Kaukosen ja Eero reissutarinat osa ykkönen läpi kokonaisuudessaan? No eiköhän me tässä pari tuntia on jo höpötelty taas tähänkin väliin. Niin. No nopeat reissut ja sitten kun kuunnellaan tämä itse ja kaikki mitä me ollaan unohdettu niin. ja tulee mieleen, niin laitetaan kyllä. heti ylös Kyllä. ja nauhoitetaan neloskaudelle uudet tarinat syksyllä ja unohtuneet tarinat. Niin ja kyllä tässä nytkin on se että en vielä heitä kaikkia bussinalle. alle muita, niin, muita mukana olleita. Kyllä, kyllä, ollaan olla aika hellästi hellästi kuitenkin hoidettu. Tässä vaiheessa kiitos yhteistyökumppaneille halliksille esimerkiksi, joka hoitaa teräsrakenteisia PVC-halleja joko autokauppakäyttöön tai urheiluhallikäyttöön tai varastokäyttöön. Ja kiitos kymppikuljetus Pohjois-Suomessa äh, Pohjoismaissa muuttokuljetukset ja kuljetuksia muutenkin Suomessa. Ja muistakaa poikien Tiimi Nootinin ja Instagramissa. Ja tietenkin kuppari kolme kuukautta eteenpäin Lasoli ja Eero. me ollaan sen verran reiluja, että kun tämä Lasoli-diili tehtiin tehtiin noin päivä sitten, ei kun kaksi päivää sitten, torstaina, niin Yllä. me käytiin ihan itse prismassa no, kai, Eeron kanssa kai. ostamassa Lasolit. Mutta Eero, silloin sä et tiennyt, että tästä jaksosta eteenpäin, niin jokainen vieras saa lasolia. No niin. Jotenka ota siitä, Eero, no, lasolit. Ja ke kesälasolit vielä. Siinä on kesälasolit, ja sanon nyt kuitenkin, vaikka ei välttämättä kannattaisi, niin älä nuola sen niitä. sen ne sun tonne autoon, niin näet, näet tuolla mennä. Toinen on 60 ja toinen on 20 Niin. Nämä kun yhdistää tästä, niin saa varmaan semmoisen talvilautu kuitenkin vielä. Saa, saa ja saat siihen tuoksu. Mikä... joku tuoksu. Oliko siinä punaisessa joku tuoksu? Nää koivun tuoksuinen. Molemmat taisi olla. Joo, en ties, ei, ole on... ma... ei, ole, enää mansikkaa. Ei sitä, se oli kyllä hyvä aikoina. Minä kysyn keskiviikkona, kun me palaveri, että missä on mansikan makuinen ja... Ei Ups. Hei Eero, suuret kiitokset yes. reissutarinoista ja muutenkin podcastista ja kiitos yöpaikasta. Joo, heippa mitään. Seppiä Talve. Joo, samoin. Kiitos, kiitos.